Alan McNiss, Alex Young, David Coulthard, Enrique Bernoldi, Eddie Irvine, Felipe Massa, Giancarlo Fisichella, Heinz Harald Frentzen, Jenson Patton, Juan Pablo Montoya, Jarno Trulli, Jack Villeneuve, Kimi Räikkönen, Mika Salo, Mihail Suumaher, Mark Webber, Nick Heidfeld, Olivier Panis, Pedro de la Rosa, Rubens Barrichello, Ralf Suumaher, Takuma Sato, Alan McNiss, Alex Young, David Coulthard, Enrique Bernoldi, Eddie Irvine, Felipe Massa, Giancarlo Fisichella, Heinz Harald Frenzen, Jenson Button, Juan Pablo Montoya, Jarno Trulli, Jack Villeneuve, Kimi Räikkönen, Mika Salo, Mihal Suumaher, Mark Weber, Nick Heidfeld, Jarno Trulli, Petro Della Rosa, Rubens Barrichello, Ralf Suumaher, Takuma Sato, Älä McNissistä tulee vuoden 2002 Formula 1 maailmamestari heti debyyttikaudellaan. Kuka olisi voinut uskoa tätä mahdolliseksi vielä ennen kauden alkua? Se työn määrä, mitä hän sekä talli ovat tehneet, yhdessä toivat heille ylivoimaisesti parhaan mahdollisen palkinnon loppujen lopuksi. Maailman parhaan kuljettajan titteli. Alex Jongista tulee Malesian ensimmäinen Formula 1 maailmamestari kautta aikojen. Kerrassaan loistava saavutus nuorelta malesialaiselta, etenkin kun ottaa huomioon kaikki ne vaikeudet, jotka hänen myös oli voitettava. Kukaan ei varmasti olisi lyönyt vetoa hänen puolestaan ennen kauden alkua. Hän voi todellakin olla ylpeä saavutuksestaan. David Coulthard vastaa brittien rukouksiin. Hän on vihdoin katkaissut Ferrarin kuristusotteen mestarustittelistä ja voittaa ensimmäisen henkilökohtaisen maailmanmestaruutensa. Monet epäilivät, ettei hänessä riitä potkua vastata todelliseen haasteeseen ja taistella suumaheria vastaan, mutta nämä tulokset osoittavat selvästi, että hän on syntynyt kilpailemaan laissaan todellisella huipputasolla. Hyvä David! Enrique Bernoldi päättää kautensa voittamalla vuoden 2002 Formula 1 kuljettajien maailmamestaruuspokaalin. Koko Brasilia juhlii varmasti tänä iltana ensimmäistä maailmamestariaan sitten edesmenneen legendan Ayrton Sennan ja epäilemättä kaikki Arrowstallin jäsenet liittyvät mukaan juhlaan. Upea suoritus. Oltuaan jo niin lähellä voittoa vuonna 1999 pääsee Eddie Irvine lopulta nauttimaan työnsä hedelmistä ja ensimmäisestä maailman mestaruudestaan. Hän on ollut suorastaan voittamaton tämän kauden aikana ja erittäin vahva kilpailija alusta loppuun. Hän on Iso-Britannian ensimmäinen maailmamestari sitten Damon Hillin vuoden 1996 mestaruuden. Lehdet tulevat huomenna pursuomaan uutisia tästä upeasta brittiläisen moottoriurheilun kiintotähdestä. Kuka olisi uskonut, että nuori brasilialainen Felipe Massa tulisi voittamaan ensimmäisen maailmamestaruutensa tulokaskaudella Sauber autollaan? Tätä on vaikea uskoa todeksi, mutta hänen kotimaassaan Brasiliassa tämä tulee olemaan huomenna aamulla kissan korkuisin kirjaimin joka ainoa lehden etusivulla. Kerrassaan uskomaton tulos itse kuljettajalta, tallilta ja hänen kotimaaltaan. Sian Carlo Fisikella hankki juuri oikeaan aikaan Jordan Hondalle ensimmäisen kuljettajien maailmanmestaruustittelin. Nuori italialaiskuljettaja Roomasta on nyt varmasti tyytyväinen, kun hän viiden Formula 1 kauden ja monen monen poikkeuksellisen tehokkaan kilpailusuorituksen jälkeen saa vihdoin nauttia työnsä hedelmistä ja maailman parhaan kuljettajan tittelistä. Erosin Heinz Harald Frentzen on kauden 2002 Formula 1 uusi maailmanmestari. Upea suoritus häneltä ja tietysti myös tallilta. Saksa sai tänään taas uuden kansallissankarin. Senson Button on ollut huippukunnossa koko kauden ajan ja vuoden 2002 kuljettajien mestarustitteli todellakin kuuluu hänelle. Upea saavutus nuorelta brittikuljettajalta. Hän ja Renault voivat syystäkin olla ylpeitä saavutuksestaan. Vuoden 2000 upean debyyttikauden ja vuoden 2001 keskinkertaisten esitysten jälkeen hän lopulta räjäytti pankin vuonna 2002 ja jätti kilpailijansa kauas taakse. Upea suoritus, Jensson. Pablo Montoya, Amerikan kartsar ja mestari vuosimallia 99. Indiana voittaja vuonna 2000 ja nyt vuonna 2002. Formula 1 uusin maailman mestari. Juhlallisuudet Kolumbiassa ovat epäilemättä jo käynnissä ja ne ovat myös suunnattoman loisteliaat. Kaikki tiesivät, että hänessä on mestariainesta ja epäilemättä tämä on vasta ensimmäinen mestaruus monien tulevien joukossa. Jarno Trulli on onnistunut hankkimaan ensimmäisen kuljettajien maailmamestaruustittelin sekä Renaultlle että itselleen. Hän on todistanut kuluvan kauden aikana yhä uudestaan ja uudestaan, että hän on tullut jäädäkseen lähtöruudukon kärkijoukkoon. Hänen taitonsa ja lahjakkuutensa ovat nousseet arvoon arvaamattomaan tämän vuoden aikana ja kauden 2002 kuljettajien maailmamestaruustittelin voitto on todellinen osoitus hänen kyvystään. Jack Villeneuve teki sen taas ja vihdoinkin hänestä tulee kaksinkertainen maailmamestari, sitten hänen ensimmäisen tittelinsä vuodelta 1997. Kaikki se kova työ, jonka hän Bartallissa on tehnyt ja tuki, jonka hän vuosien aikana on saanut, tuottaa nyt vihdoinkin hedelmää ja tulos näyttää olevan täydellinen. Kimi Räikkönen jatkaa suoraan siitä, mihin Mika Häkkinen lopetti. Suomella on jälleen uusi sankari ja maailmanmestari juhlittavanaan. Räikkönen on häkkisen kruununperiä ja hänen tavoitteensa olla nuori maailmanmestari kautta aikojen on juuri toteutunut. Tämä on todellakin uskomatonta, vaikka me suomalaiset sitä varmasti salaa toivoimekin. Mihan Suomaharja ja Ferrari tekivät sen jälleen kerran. Hän voittaa viidennen mestarustittelinsä ja kolmannen kerran peräkkäin Ferrari-tallin palkkalistoilla. Hän sivuaa nyt siis Fangion legendaarista ennätystä, joka on ollut rikkomaton näihin päiviin asti. Mark Weber on vuoden 2002 maailmanmestari ja Australian ensimmäinen sitten Alan Jonesin. Juhlat kengurujen luvatussa maassa tulevat olemaan ennennäkemättömät. Vielä uskomattomamman tästä upeasta saavutuksesta tekee se, että voittajana on lähtöruudukon pienin ja vaatimattomin talli. Nick Heidfeld teki sen sauberillaan ja on nyt vuoden 2002 FIAn Formula 1 maailmanmestari. Hän on ollut mukana kuviossa vasta kolme vuotta, mutta hän on voittanut kaikki vaikeudet ja voittaa nyt ensimmäisen mestaruustittelinsä. Ja ensi kertaa Saksalla on maailmanmestari, jonka sukunimi ei ole Suomaher. Hän ja hänen Tallinsa ovat todellakin ansainneet tämän. Olivier Panis vie vuoden 2002 FIAan Formula 1 maailmamestarustittelin Bar Hondalle. Upeaa työtä koko Tallin henkilökunnalta. Hän on ensimmäinen ranskalainen maailmamestari sitten Alain prostin. Upea kunnianosoitus ranskalaismiehen omistautumiselle ja taidoille. Kerta kaikkiaan erinomaista. Petro della Rosa on nyt oikeutettu vuoden 2002 Formula 1 maailmanmestari ja samalla hänestä tulee kaikkien aikojen ensimmäinen espanjalainen Formula 1 maailmanmestari. Auto, renkaat ja tallin lojaalinen omistautuminen ovat luoneet yhdistelmän, joka on tehnyt hänestä ylivertaisen vuonna 2002. Rubens pari vuoden 2002 Formula 1 maailmanmestari. Sitten keskuudestamme surullisesti poistuneen suuren miehen, Ayrton Sennan. Ei brasilialaisilla ole ollut omaa maailmanmestaria, ja se on varmaa, että Brasiliassa on kansa tällä hetkellä täysin hurmiossa, koska Rubens on nyt vihdoin täyttänyt heidän toiveensa Ferrarillaan. Juhlat Riossa ja Sao Paulassa tulevat olemaan varmasti jättiläismäiset. Ralf Schumacher voittaa Williams BMWlle vuoden 2002 Fian Formula 1 maailmanmestaruuden. Viiden vuoden ja useiden osakilpailuvoittojen jälkeen hän onnistuu viimeinkin nousemaan vanhemman veljensä varjosta ja voittaa ensimmäisen maailmanmestaruustittelinsä. Erinomainen suoritus nuorelta saksalaiselta. Mika Salo, suomalaistähti, tekee sen vihdoinkin. Hän on Formula 1 uunituoden maailmanmestari vuosimallia 2002. Hän onnistui hankkimaan Toyotalle heidän ensimmäisen maailmanmestaruutensa kautta aikojen. Koti Suomessa juhlat ovat varmaan jo alkaneet ja voin vain kuvitella sitä menoa ja meininkiä. Toyota-tiimi järjestää varmasti myös omat juhlallisuutensa tänä iltana. Mikan suoritus on täysin omaa luokkaansa. Takuma Satosta tulee Japanin kaikkien aikojen ensimmäinen Formula 1 maailmanmestari. Tämä on kerrassaan ainutlaatuista. Hän hallitsi suvereenisti Iso-Britannia Formula 3 vuonna 2001 ja nyt hän onnistui tekemään saman moottoriurheilun kuninkuusluokassa. Katsotaanpa tarkemmin, minkälainen vaikutus päivän kilpailun tuloksilla oli kuljettajien ja valmistajien maailmanmestaruuspistetaulukoihin. Meillä on juuri sen verran lähetysaikaa vielä jäljellä, että ehdimme vilkaisemaan kuljettajien ja valmistajien mestaruuspistetilanteita päivän kilpailun jälkeen. Ennen kuin lopetamme tältä päivältä, ehdimme vielä katsomaan, miten päivän kilpailun tulokset muuttivat kuljettajien ja valmistajien välisiä mestaruuspistetaulukoita. Luulenpa, että kuljettajien ja valmistajien mestaruuspistetaulukot ovat käyneet läpi pieniä muutoksia päivän kilpailun tuloksien jälkeen, joten vilkaistaan niitä pikaisesti ennen kuin siirrymme eteenpäin. On diskattu kilpailusta, koska hän ei huomioinut aikaisemmin saamaansa pakollista varikkokäyntirangaistusta. Ei saapunut varikolle kärsimään aikaisemmin saamaansa stop and go rangaistusta. Nyt hänelle näytetään mustaa lippua, joka tarkoittaa, että kilpailu on hänen osaltaan ohi. Sai kolme kierrosta aikaa tulla varikolle kärsimään saamansa pakollinen Varikkokäyntirangaistus. Ohitetaan kierroksella ja hänelle näytetään sinistä lippua. Näkee edessään liehuvat siniset liput. Hänen on päästettävä takaa tuleva kuljettaja ohitseen. Pidättelee takanaan olevaa autoa, jonka kuljettaja yrittää ohitusta. Hänelle näytetään sinistä lippua. Ja keltaiset liput liehuvat. Keltaiset liput liehuvat. Keltaiset liput on otettu esiin. Kuljettajien on hieman hiljennettävä vauhtia. Jotain on täytynyt tapahtua radalla. Keltaiset liput liehuvat. Ajaa leveäksi, mutta onnistuu säilyttämään ajokkinsa hallinnan. Ei aivan onnistunut äskeisessä kurvissa. Hänellä menee leveäksi. Epäonnistui varmasti jarrutuksessa juuri äsken. On todella joutunut taistelemaan pysyäkseen radalla. Jälleen kerran tervetuloa kauden 2002 Australian osakilpailun tänne Melbooneen. On kilpailupäivä ja katsomat ovat ääriä myöten täynnä innokkaita faneja ja muita kannattajia. Viime vuoden Australian osakilpailu oli erittäin jännittävä ja loppujen lopuksi Mihal Suumaher aloitti kautensa paalupaikalta ja virheettömällä ajolla voitti kilpailun. David Kuurhaat ohitti ruutulipun toisena ja avasi kauden 2001 pistetilinsä siinä samalla. Rubens Barikello varmisti, että palkintokorokkeella oli kaksi Ferrari-kuljettajaa, hän sijoittui kolmanneksi. Heidfeld ajoi maaliin neljäntenä ja se oli hieno debyyttiesitys sveitsiläisen Saubertallin leivissä. Heinz Harald Frentzen avasi tilinsä voimakkaalla esityksellä ja tuli viidenneksi. Suomen ylpeys Kimi Räikkönen esiintyi ensi kertaa Formula 1 ja ajoi fantastisesti kuudenneksi ja sai hänkin ansaitun pisteen. Kimi oli siis osaltaan auttamassa, kun Sauber talli avasi kautensa kerrassaan upealla tavalla. Taas on kilpailupäivä ja vuoden 2002 Itävallan osakilpailu juuri alkamassa. Toivotaan, etteivät ajajat jälleen tänä vuonna joudu kärsimään samanlaisista teknisistä ongelmista kuin mitä osa heistä joutui kokemaan viime vuonna sutimisenestojärjestelmän uudelleen käyttöönoton johdosta. McLarenin David Coodhaat piti yllä toivoa maailmanmestaruudesta voittamalla kilpailun ja mihaan Schumacher varmisti itselleen toisen sijaan, kun hänen tallitoverinsa Rubens Parikello noudatti tallilta saamia ohjeita ja päästi Ferrarin ykköskuskin ohitseen viimeisessä mutkassa. Espoon ja Suomen suuri mies Kimi Räikkönen saavutti kauden parhaan sijoituksensa kerrassaan upealla ajollaan neljänneksi Sauber Petronasilla ja Oliver Panis lisäsi Bar Honda-tallin pistesaalista ajamalla viidenneksi. Jos Verstappen tuli kuudenneksi varmistaan samalla sille ensimmäisen ja ainoan pisteen kauden 2001 aikana. On jälleen sunnuntai-iltapäivä ja liitytte seuraamme tänne spa franco Shan rata-alueelle Belgiaan, kun vuorossa on kauden 2002 Fian Formula 1 MM-sarjan 14 osakilpailu. Kilpailun starttia jouduttiin lykkäämään melko lailla viime vuonna, mutta lopulta Mihaan Suumaher ajoi Ferrarillaan täällä voittoon ja McLarenin David Coulthard tuli toiseksi. Kilpailun todellinen tähti oli kuitenkin kolmanneksi ajanut nuori italialainen Benetton-kuski Giancarlo Fisichella, joka nappasi viimeisen palkintosijoituksen loistavalla ajollaan. Se oli juhlapäivä hänen tallilleen ja faneilleen. Suomen Mika Häkkinen tuli neljänneksi ja Rubens pari vei viidennen sijan Ferrarille. Saan Alesi, joka otti Frentseeni vapauttaman paikan Jordan-tallilta, jatkoi vahvoja esityksiään ja toimitti asianmukaisesti viimeisen pisteen tallilleen. Samalla hän jatkoi vakuuttavaa putkeaan ilman ainuttakaan keskeytystä koko kauden aikana. Tämä on Interlagosin rata-alue ja kauden 2002 Brasilian osakilpailu. Tervetuloa kanssamme seuraamaan kilpailua, josta tulee varmasti erittäin jännittävä ja mielenkiintoinen. Viime vuonna David Kudhan vihdoin katkaisi Mihan Suumahri voittoputken ja toi niin McLaren Mercedeselle kuin itselleenkin kauden ensimmäisen voiton, jonka ratkaisi upea ohitus ulkoreunan kautta ensimmäisessä mutkassa. Lopulta toiseksi tuli Suumaher, jonka jälkeen maalilinjan ylitti erittäin näyttävästi Nick Heidfeld, napaten kolmannen sijaana Sauber Petronasille sekä Tallinetta että Peter Sauberin iloksi. Neljänneksi tuli Oliver Panis, joka toi Bar Honda-tallille sen kauden ensimmäiset pisteet. Häntä seurasi Jarno Trulli ja Giancarlo Fisikella. Fisikella nappasi viimeisen pisteen Benetton Renaultlle tulemalla kuudenneksi. Brasilian kisasta jäi parhaiten mieleen kuitenkin Juan Pablo Montojan loistava ohitus Mihal Suomaherista, joka vauhdittikin Montojan kärkipaikalle. Valitettavasti muutamaa kierrosta myöhemmin Erosin jos Verstappen ajoi Montojan perään. Toivotaan Montojalle ja muillekin parempaa onnea tänä vuonna. Toivotamme teidät kaikki erittäin lämpimästi tervetulleeksi seuraamaan kanssamme kauden 2002 Kanadan osakilpailua tänne Montrealiin. Tämä on hetki, jota me kaikki olemme odottaneet. Kilpailu on juuri alkamassa. Viime vuonna näimme täällä mahtavan taistelun johtopaikasta Suumahdin veljesten välillä. Loppujen lopuksi Ralph päihitti veljensä ja varmisti näin samalla Williams BMWlle kauden toisen voiton juuri ennen Mihailia. Mika Häkkinen, joka ylitti maalilinjan kolmantena, sanoi kilpailun jälkeisessä lehdistötilaisuudessa, että hän oli iloinen siitä, ettei mukana ollut kolmatta Suumahdia viemässä viimeistä palkintokorokepaikkaa. Sauberin Kimi Räikkönen sivusi kauden parasta tulostaan ajamalla upeasti neljänneksi. Sean Alesi ajoi toisen kerran peräkkäin pisteille prostautollaan ja tuli maaliin viidentenä. Petro de la Rosa nappasi viimeisen pisteen Jaguar Cosworthillaan tullen kuudenneksi. Jälleen kerran tervetuloa seuraamaan kanssamme kauden 2002 Saksan osakilpailua tänne Hockenheimiin. Viime vuonna voittaja oli Suumaher, tällä kertaa Ralf Suumaher. Päättäväisellä ajollaan hän veti kaikkien huomion itseensä ja varmisti samalla kauden 2001 kolmannen voittonsa sekä itselleen että tallilleen. Rubens Barrichello tuli toiseksi Ferrarillaan ja Jack Villeneuve järjesti Bar Honda tallille kauden kolmannen palkintokorokesijoituksen ja erittäin tyytyväisen hymyn monien huulille ajettuaan kolmanneksi. Giancarlo Fisikella ja Jenson Button osoittivat varmistamalla neljännen ja viidennen sijan, että Benetton Renaultilla oli käännetty uusi lehti. Kolmannen kerran kauden aikana ja tallin suureksi iloksi saan Aleesi otti täysin ansaitusti kilpailun viimeisen pisteen ajain päättäväisesti kuudenneksi. On kauden 2002 Fian Formula 1 MM-sarjan viides osakilpailu ja me olemme täällä Sirkuitte Katalunialla, joka sijaitsee aivan Barcelonan kyljessä. Vuosi sitten Mika Häkkinen oli matkalla varmaan voittoon, mutta hänen autonsa hajosi vain muutamaa mutkaa ennen maalia. Tämä mahdollisti Mihan Suumaherin ohituksen ja hänen kauden kolmannen voittonsa. Williams BMWn Juan Pablo Montoya seurasi perässä ja saavutti kauden ensimmäiset pisteet ja pääsi siis varmasti onnellisena nousemaan toiselle palkintokorokkeelle. Kolmannella sijalla oli Bar Hondan Jack Villeneuve, joka hankki suorituksellaan tallilleen ensimmäisen palkintosijoituksen kautta aikojen. Heidän moottorivalmistajalleen se oli ensimmäinen sen jälkeen, kun he tekivät paluunsa takaisin Formula 1-radoille. Jarno Trulli saavutti kolmannen perättäisen pistesijoituksen tulemalla neljänneksi Jordan Hondallaan. Häntä seurasi viidenneksi tullut McLaren Mercedesen David Goodhart, mikä merkitsi sitä, että kaikki hänen siihen mennessä ajamansa kauden kilpailut olivat päätyneet pisteille. Kuudenneksi tullut Nick Heidfeld keräsi taas yhden pisteen sveitsiläistallilleen Sauberille. Erinomaisen mukavaa päivää teille kaikille ja tervetuloa seuraamaan Euroopan osakilpailua. Vuorossa on siis kauden 2002 Fian Formula 1 maailmanmestaruustaistelun yhdeksäs kilpailu. Mihaan Suuma herotti Ferrarillaan täällä viime vuonna kauden viidennen voittonsa. Juan Pablo Montoya tuli maaliin toisena Williamsillaan. David Kuudhaat nappasi kilpailu viimeisen palkintokorokesijoituksen McLarenillaan. Ralf Suumaher tuli maaliin neljäntenä ja Rubens pari kello seurasi häntä tullen viidenneksi toisella Ferrarilla. Suomen Mika Häkkinen otti kilpailu viimeisen pisteen McLarenillaan tullen kuudenneksi. Vuorossa kauden 2002 Ranskan osakilpailu. Erinomaisen mukavaa päivää teille kaikille ja lämpimästi tervetuloa seuraamaan tapahtumia Magnikkuurin rata-alueelle. Viime vuoden kilpailussa Miha Suumaher lisäsi voittosaldoaan jälleen yhdellä ja tämä tarkoitti sitä, että saksalainen hallitsi nyt täysin vuoden 2001 kuljettajien maailmamestaruuskilpailua. Ralf Suumaher ohitti ruutulipun kakkosena Williamsillaan ja Rubens parikello seurasi aivan hänen kannoillaan tullen kolmanneksi. David Coulthard varmisti itselleen kolme pistettä ja neljännen sijaan McLaren autollaan. Jarno Trulli lisäsi pistessaalistaan kahdella ylittäessä maalilinjan viidentenä. Nick Heidfeld nappasi viimeisen jaossa olleen pisteen sauberautollaan ajaen loistavasti kuudenneksi. Punaisten nuolten Red Arrows-ryhmänä lentäessä ylitsemme toivotamme teidät tervetulleeksi seuraamaan kanssamme kauden 2002 ison britannian osakilpailua tänne Silvestonin rata-alueelle. Monien fanien yllätykseksi ja tietysti suureksi iloksi Suomen Mika Häkkinen onnistui täällä viime vuonna viimeinkin voittamaan Britannian osakilpailun. Ja se oli kaunista katseltavaa, sillä Mika ajoi niin kuin hän vain osaa, vapautuneesti ja upeasti. Mihaan Suumaher joutui tyytymään kakkostilaan. Rubens pari kello seurasi tallikaveriaan ja ajoi kolmantena maaliin, joten molemmat Ferrari-kuljettajat olivat jälleen kerran palkintokorokkeella jo seitsemännen kerran kauden 2001 aikana. Ferrari vahvisti näin edelleen otettaan valmistajien maailmanmestaruustittelistä. Juan Pablo Montoya ajoi neljänneksi Williamsillaan, Sauber vei kotiin tuplapotin, kun toinen suomalaiskuski Kimi Räikkönen tuli viidenneksi ja Nick Heidfeld kuudenneksi. Ikävä kyllä Mihan Suumaherin pahin kilpakumppani David Goodhard keskeytti kilpailun kolaroituaan heti startissa Jarno Trullin kanssa. Toivottavasti kaikki pääsevät tänä vuonna matkaan ilman ongelmia. On sunnuntai-iltapäivä ja olette liittyneet seuraamme kauden 2002 Fian Formula 1 maailmamestaruuskilpailuihin vuorossa Unkarin osakilpailu. Ferrari sai nauttia täysin rinnoin täällä viime vuonna. Kuljettajien maailmanmestaruus varmistui, kun Mihan Suuma herotti uransa 50. ensimmäisen voiton, joka sivuaa kaikkien aikojen ennätystä, ja kolmas perättäinen valmistajien mestaruus ratkesi Rubens Parikellon kakkostilan myötä. Se oli myös kauden 2001 kolmas kaksoisvoitto Ferrarille. David Goodhart mahtui vielä mukaan palkintokorokkeelle Napattuaan kolmannen sijaan McLarenille ja Ralf Schumacher tuli neljänneksi Williamsillaan. Mika Häkkinen otti kaksi pistettä ylitettyä ja viidentenä ja Sauberin Nick Heidfeld varmisti itselleen kilpailun viimeisen pisteen tultuaan kuudenneksi. Liityitte seuraamme tänne Monza rata-alueelle Italiaan ja vuorossa on kauden 2002 Fian Formula 1 maailmanmestaruussarjan 15 osakilpailu. Oltuaan jo niin monta kertaa lähellä nappasi Juan Pablo Montoya viimein ensimmäisen henkilökohtaisen voittonsa täällä viime vuonna ja otti samalla Williams BMWlle kauden neljännen voiton. Rubens pari kello varmisti toisen sijaan Ferrarille ja Ralf Schumacher tuli kolmanneksi Williams BMWllä. Mihail Schumacher ajoi itsensä neljäntenä maaliin ja Petro della Rosa kartoitti jälleen Jaguar Cosfortin pistetiliä ja kahdella pisteellä sijoittua viidenneksi. Viimeinen jaossa ollut piste meni Jack Villeneuville. Tervetuloa seuraamaan kanssamme kauden 2002 Fian Formula 1 maailmanmestaruussarjan viimeistä osakilpailua tänne Japanin Susukan radalle. Mihal Suomaher kruunasi kautensa tyylikkäästi vuoden yhdeksännellä voitolla ja yhdennellä toista paalupaikalla ja otti samalla haltuunsa kaikkien aikojen kauden pisteennätyksen. Juan Pablo Montoya ajoi radalla ensi kertaa ja tuli toiseksi. Hän oli erittäin tyytyväinen suorituksensa ja varmisti samalla kuusi lisäpistettä itselleen ja Williams BMWlle. McLarenin David Goodhart sai kisan lopussa lahjaksi kolmannen sijan tallikaveriltaan Mika Häkkiseltä, joka ajoi maaliin neljäntenä. Viidennen sijaan vei Rubens pari ja kilpailun viimeisen pisteen nappasi Ralf Schumacher Williamsilla. Jean Alesi joutui ikävä kyllä keskeyttämään uraansa viimeisen Formula 1-kilpailun kolaroitua Sauberin suomalaiskuskin Kimi Räikkösen kanssa heti kisan alkupuolella. Hän ajoi maaliin asti kaikki muut kauden 2002 osakilpailut ja moni jää varmasti kaipaamaan häntä. Toivotamme hänelle ja kaikille päivän kuljettajille parasta mahdollista menestystä. Lämpimästi tervetuloa kauden 2002 Malaisian osakilpailuun tänne Kuola Lumpuriin. Sen jälkeen kun ensimmäinen kilpailu järjestettiin täällä vuonna 1999, on tällä radalla ajettu jo useita upeita kilpailuja. Viime vuoden sateen yllättämässä kilpailussa mihaan Suumaher nappasi täällä toisen perättäisen voittonsa upealla ajollaan suoraan paalulta ruutulipulle. Hänen tallitoverinsa Rubens pari kello hyötyi myös Ferrarin päätöksestä vaihtaa välikelin renkaat kilpailun aikana ja hän tuli toiseksi. Näin he toivat yhdessä kauden ensimmäisen kaksoisvoiton italialaistallille. Kolmanneksi tuli McLarenilla David Kuudaat ja hänen jälkeensä maalilinjan ylitti Heinz Aara joka nappasi upeasti neljännen sijan Jordan autollaan. Williamsin Ralph Schumacher tuli viidenneksi ja Martin Laakson suuri sankari Mika Häkkinen kuudenneksi ottamalla kilpailun viimeisen pisteen. Katsotaan mitä tämän vuoden kilpailu tuo tullessaan. Erinomaisen mukavaa päivää teille kaikille ja tervetuloa seuraamaan kanssamme vuoden 2002 Monakon osakilpailua. Ennen kuin käymme läpi päivän kilpailun lähtöjärjestyksen siirrymme hetkeksi muistelemaan viime kauden tapahtumia. Sen jälkeen, kun David Goodhart oli siirretty joukon hännille elektronisten ongelmien vuoksi, syöksyi Mihal Suumaher suoraan voittoon. Hänen tallikaverinsa seurasi esimerkkiä ja tuli maaliin kakkosena, ja niin Ferrari sai jälleen nauttia ikimuistoisesta kaksoisvoitosta. Kolmas sija meni ansaitusti Jaguar tallille, Ediövainille, ja samalla saimme ikävä kyllä olla mukana todistamassa Jaguarin kauden viimeistä palkintokorokesijoitusta. Neljänneksi tuli Bar Jack Jacques Villeneuve, ja David Kudat nousi upealla ajollaan viimeiseltä sieltä viidenneksi McLaren autollaan. Näin David jatkoi samalla pisteiden napsimisputkeaan, joka alkoi jo Australiasta. Kaikkien iloksi saan Alesi hankki Prostallille ensimmäisen pisteen pitkään aikaan päättäväisellä ajollaan sijoittumalla kuudenneksi. Erinomaisen mukavaa päivää teille kaikille ja tervetuloa seuraamaan San Marinon kauden 2002 Formula 1 nämä osa kilpailua. Ralf Suumaherin voitto Williamsille viime vuoden kilpailussa oli vasta ensimmäinen hänen kauden monista voitoistaan. Se oli myös BMWn ensimmäinen voitto sitten heidän lajin pariin palaamisensa jälkeen. Se oli myös BMWn ensimmäinen voitto sitten heidän lajin pariin palaamisensa jälkeen sekä rengasvalmistaja Michelinin ensimmäinen voitto heti kauden neljännessä osakilpailussa ja tietysti Ralf Suumaherin neitsyt voitto. Lajin kannalta historiallisesti merkittävä oli myös se, että veljekset Mihail ja Ralf Suomaher olivat nyt molemmat voittaneet Formula 1 osakilpailun. Se merkitsi myös Williamsin paluuta voittokuntoon 54 heikosti menneen kilpailun jälkeen. Toiseksi tuli McLarenin David Coulthard ja kolmanneksi Ferrarin Rubens pari kello. Neljänneksi tuli Mika Häkkinen, sitten Jarno Trulli ja hänen tallitoverinsa Heinz Frentzen. Molemmat toivat pisteitä Jordan tiimille. Vuorossa on kauden 2002 Fian Formula 1 MM-sarjan 16 osakilpailu USA Grand Prix Indianapolisissa. Mika Häkkinen otti täällä viime vuonna loistelijan voiton, joka ikävä kyllä oli vasta toinen kauden aikana, ja tulisi todennäköisesti olemaan myös hänen viimeinen voittonsa vähän aikaa, sillä hän oli juuri ilmoittanut pitävänsä sapattivuoden lajin parista vuonna 2002. Mihaan Suumaher tuli toiseksi Ferrarillaan ja David Kuhnhaat seurasi häntä tullen kilpailussa kolmanneksi. Jarnot Trulli sijoittui lopulta neljänneksi, mutta kilpailupäivänä hänen suorituksensa hylättiin sääntörikkomuksen vuoksi. Päätös kumottiin kuitenkin myöhemmin Fian käsittelyssä, joten Eddie Irvine sijoittui viidenneksi ja Nick Heidfeld nappasi jälleen yhden lisäpisteen Sauberille. Sauber oli jo tässä vaiheessa vakiinnuttanut neljännen sijansa tallien välisessä mestarustaistelussa kärki kolmikon perässä. McNiss, Jong, Coulthard, Bernoldi, Irvine, Massa, Fisikella, Frenzen, Batton, Montoya, Trulli, Villeneuve, Räikkönen, Salo, Sumacher, Weber, Heidfeld, Panis, De La Rosa, Parikello, Sumacher Jr., Sato, Formula 1:n pitkä talvitauko on takana. Eri radoilla ajettu tuhannet testikilometrit on kirjattu historian ennakoimaan tulevaa kautta. Melbourne ja kauden avauskilpailun startti Itävallan Grand Prix. 4,3 kilometriä pitkällä radalla ja kuljettajat jo lähtövalmiina. Liikennevalot syttyvät siellä. Katsomus jännitetään. Televisioruutujen ääressä jännitetään. Ja viimeinenkin viides valo syttyy ja sitten. Belgian Grand Prix ajetaan Spa Franco Saar radalla. 6,9 kilometriä pitkällä radalla. Ja liikennevalot lähettävät kuljettajat liikkeelle. Viides valo syttyy sieltä ja sitten kaikki sammuu. Brasilian Grand Prix tarjoaa joka vuosi puhuttelevan näyn. Täällä vastakohtien maailma lyö kättä. Valtavat slummit ja formuloiden klamuri kohtaavat samalla alueella. Aikamme gladiaattorit nostattavat moottoreiden kierrokset lähtökirjoitusta varten rajoimalle tasolle. Kanadan osakilpailu. kauniilla Notre Damen saarella. 4,4 kilometriä pitkällä radalla odotettavissa jännitysnäytelmä. Viides liikennevalo ja sitten Saksan Grand Prix. Yksi maailman nopeimmista formularadoista Hockenheim. Ja sitten lähtöhetken kutkuttava jännittävä tilanne. Sieltä tulevat liikennevalot viimeinenkin sytty ja sen jälkeen kaikki sammuu. Espanja Grand Prix. Kaikki on valmista starttiin. Lämmittelykierrokset ajettu. Autot ovat lähtöruuduissaan. Sieltä liikennevalot vielä viimeinen viides valo. Ja kuljettajat valmiina puristamaan rankimalla otteella ratista kiinni ja lähdetään liikkeelle. Nürburgring ja nyt jo perinteinen Euroopan Grand Prix. Euroopan osakilpailu tuli kesäkalenteriin mukaan vuonna 1983 ja nyt kilpailu etään tällä tunnetulla Saksalan radalla seitsemännen kerran. Ranskan Grand Prix, Magni kuurin radalla ja kaikkien katseet kiinni jo liikennevaloissa, sieltä ne tulevat, miehet jännittävät niin kuin muutkin, viides valo ja sen jälkeen kaikki sammui. Britannian Grand Prix on kuulunut Formula-kalenteriin aivan alusta alkaen vuodesta 50. Kädet kostuvat, ja jännitys nousee, kuljettajien jäänkylvät katseet kohdistuvat liikennevaloihin. Unkarin Grand Prix kerää aina tuhansittain suomalaisia tuonne katsomon lehtereille tänäänkin siellä on paljon jännittämässä suomalaisten suorituksia. Sieltä syttyy viimeinenkin liikennevalo ja sen jälkeen kun kaikki sammuu Italian Grand Prix. Legendaarinen Monza-rata ja lähtöhetken tunnelma. Ferrari-liput liehuvat katsomoissa viimeinen valo. Sen jälkeen kaikki sammuu ja... Formula 1 maailmanmestaruuskausi tiivistyy Japanin Susukaradalla, radalla ajettavan osa MM osakilpailu missä suomalaisilta on koettu monta herkullista hetkeä. Viimeinenkin valo syttyy päivän tasa lähellä kuuman polttavan auringon alla Malesian Grand Prix. Ja lähtön hetki. Kolmas valo, neljäs valo, viides valo. Monaco Grand Prix. Missään muualla ei ole niin hieno tunnelma kuin juuri täällä juuri nyt jännittävän kilpailun starttia odoteltaessa. Lähtövalojen punaiset tuikut paukkuvat päälle, kierrokset nousevat, taristaa koko satama-alueet. Formula 1 Euroopan osakilpailun sarja käynnistyy San Marinon Grand Prixillä Italian Imolassa. Liikennevalot palavat siellä jo syttyy neljäs valo, samantien syttyy viides valo ja kuljettajat puristavat, ratistavat, valmiina polkaisemaan kaasun pohjaan ja näin lähdetään. Formula 1 MM-sirkus on siirtynyt Yhdysvaltoihin kauas Indianapolisin radalle. Lähtöhetken tunnelma on jälleen hermoja raastava. Viimeinenkin liikennevalo siellä syttyy. Liikennevalot loistavat punaisena entisen mallin. Viiden valon jälkeen seuraa raastava hiljaisuus ennen kuin kaikki sammuvat. Ja sitten liikkeelle. Valtaisa ääni ei jätä ketään kylmäksi. Lyhyt kiihdytys. Nopea oikea sieltä ja heti perä vielä nopeampi vasen. Ja vauhti nousee ja viitosvaihteella kirkkaasti yli 250. Ten talla pohjaan. Hirmuisella rutistuksella jyrkkään ylämäkeen. castrol mutkasta taitetaan jyrkästi oikealle ja se on ollut monien suurten tapahtumien näyttämänä juuri tämä mutkapaikka. Sieltä tullaan, sen jälkeen seuraavana remusmutka ja nopeudet nousevat parhaimmillaan yli 300 km tunnissa kun lähestytään remusmutkaa. Mahtava startti Itävallan Grand Prix ja vauhti on kylmää. Nopea kiihdytys. Räjähtävällä voimalla lähdetään liikkeelle. Sitten tiukka jarrutus. Äärimmäisen kovaa neulan silmä oikeaan. Ja sen jälkeen urku auki jyrkkää alamäkeä russi mutkaan. Loistavaa. Hieno kilpailu on tulossa Belgian osakilpailu. Ajetaan kaiken kaikkiaan 44 kierrosta 306 kilometriä. Ja tämä ääni Se tuntuu ja kuuluu myös kauas kaupungille. Näin kuljettajat lähtevät kun tykin suusta matkaa nyt jo 20 kerran Interlakosin radalla. Ensimmäinen yrkkävä sen sen mutka vaatii äärimmäistä varovaisuutta, mutta sen jälkeen autosta voittaa kaiken irti. Nelonen, vitonen ja sieltä kuutonen. Kuka saa parhaimman lähdön? Hirmuinen sportti päällä, talla pohjassa ja pykälää sisään. Valtava kiihdytys ensimmäiseen mutkaan ja sen jälkeen kierretään kauas kauas sinne, mistä murmelit löytyvät notre Dame saaren erikoisuutena nämä pienet eläimet toivottavasti ne ovat pysyneet kaukana tämän päivän taistelun tuoksinasta. Mutta hienosti mennään! 4,4 kilometriä pitkä, 69 kierrosta etään tänään. Noin! Ja räjähtävällä startilla päästään liikkeelle. Stadion alueella on kymmeniä tuhansia ihmisiä hurraamassa tämän päivän kilpailujännitysnäytelmää. Ensimmäisen mutkaan mennään ja sen jälkeen kaikki häviävät tuonne pitkälle metsäiselle suoralle metsäosuudelle. Ja ensimmäiseen sikaniin täällä tultaessa. Huippunopeudet ovat lähes 350 km tunnissa. Ei välttämättä nyt vielä painavalla autolla, mutta myöhemmin kyllä. Erinomaisen hienolla startilla. Pitkä suora. Rata on kaiken kaikkiaan kuljettajalle erittäin pitkä ja kilpailutilanteessa tuohon mutkaan mentäessä. Jarrutuksessa nopeus on yli 300 km tunnissa. Mutta nyt mennään todella kovaa. Sitten seuraavat mutkat. Hieman hitaampaa. 120, 170, 215 nopeudet. Barcelona! Espanjan Grand Prix! Oikea startti! Näin tulee suurella jännityksellä odotettu räjähtävä startti! Lähtösuora on pitkä, mutta suoran päässä on kuolettavan tiukka uudelleen rakennettu mutkaosuus. Hidas jyrkkä oikea! Toivottavasti kaikki selvittävät tämän osuuden hyvin. Se ei ole helppoa. Tämä Mercedes-areenaksi kutsuttu uusi mutkaosuus syö miestä, ja tässä auton pitää toimia moitteettomasti. Huippuunsa viritetut autot ja partaveitsen terävät kuljettajat taistelevat nyt Euroopan osakilpailun paremmuudesta. Ferrari-liput liehuvat, raketit paukkuvat. Ja nyt lähdetään tallopojaan, rutista ratista, pykälää suurempaan silmään koko ajan. Ensimmäinen loiva mutka vasempaan. Hienosti menee, loistavasti menee. Tänään Magnikuurin radalla ajetaan 72 kierrosta. Tämä rata on lyhyt, 4,2 kilometriä pitkä, mutta vauhti on hurjaa. Kovaa mennään, mutta niin pitääkin. Formula 1 Ranskan Grand Prix ja katsomot hurraavat. Ja näin ne sammuvat. Lähtösuora ei ole pitkä. Se kaartaa nopeasti oikealle ja kuljettajat lataavat koko ajan suurempaa pykälää sisään ja yrittävät samalla pitää ajolinjat mahdollisimman hyvin. Jälleen taistellaan formuloiden MM-sarjan paremmuudesta upealla, hienolla Silverstone-radalla. Täällä on koettu monia hienoja suomalaisetkiä. Onko tänään jälleen sinivalkoisten lippujen päivä? Pian se nähdään! Räjähtävä, jännittävä startti on todellisuutta ja nyt se on kaikkien meidän silmiemme edessä! Hurjalla vauhdilla mennään ensimmäiseen mutkaan. Miten ensimmäistä mutkasta selviydytään? Unkarin rata, Hungaroringin ringin rata, 3,9 kilometriä pitkä ja 77 tiukkaa kierrosta tänään edessä. Äärettömän vaikeat mutkat, ensimmäiset mutkat. Mennään aivan notkon pohjalle, sieltä noustaan ylös korkealle. Siitä lähdetään liikkeelle. Leveällä radalla, leveät ovat myös turva-alueet. Hirmuinen kiihdytys. Äärettömän pitkällä suoralla, lähtösuoralla. Mennään ensimmäiseen mutkaan. Tunteenimeen nimeen Prima Heti perään sieltä löytyy Kurva Grande. Vauhti kiihtyy. Äärettömän jännittynyt tilanne. Kuka on tämän päivän Italian Grand Prix ykkönen? Montsan komealla radalla. Ja siitä lähdetään liikkeelle. Kuka saa parhaimman lähdön? Hirmuinen kiihdytys. 22 auton massa vyöryy eteenpäin. Kiihdytys ei ole kovin pitkä, kun pitää käyttää jo jarrua. Tiukka oikea, jossa on myöskin nähty kilpailujen aikana aikaisempina vuosina huikeita ratkaisuja. Mutta nyt mennään sitten niin paljon kuin tämä päivän kalustosta ikinä irti lähtee kauden päätöskilpailu Japanissa. Ja sitten valmiina ja näin lähdetään liikkeelle. Hirmuinen kuumuus, mutta räjähtävä on myöskin startti. Pitkä leveä pääsuora ja sen jälkeen armottoman tiukka! Armottoman tiukka oikealla kaartuva neulan silmämutka! Mutta kovaa mennään! Niin pitääkin mennä! Malesian Grand Prix! Tänäin kuuma asvaltti kutsuu! Lähtökiihdytys on lyhyt. Vain pari metriä. Sitten tiukka, vaarallisen tiukka oikea. Se seulo usein jyvä takanoista. Sitten rankka kiihdytys jyrkkään ylämäkeen. Lähestytään Monte Carlo legendaarisen kasinon aluetta. Vihreät verat ovat hiljeneet. Kaikki keskittyvät seuraavan päivän suurten taistelijoiden kilpailua paremmuudesta. Outio on kapealla kadulla. Tällä pohjassa ja kakkosta kolmosta nelosta heitetään silmään loiva ensimmäinen vasemmalle kaartuva mutka. Erinomainen, hieno päivä siivittää San Marinon kilpailutapahtumia radalla mittaan 4,9 kilometriä. Ja tänään suurena juhlapäivänä Imolan radalla kierretään 62 kierrosta. 306 kilometriä, siitä tulee kaiken kaikkia matkamitaksi. Ja ja kaikki sammuja lähdetään liikkeelle. Mahtava hieno Indianapolisin ovalirata, jossa tapahtuu lähtökiihdytys. Hienoa pitkää suoraa, leveää suoraa. Mutta sitten tulee se tiukka jarrutus, äärimmäisen tiukka oikealle taittova mutka. Ja siinä on monta tiukkaa paikkaa nähty aikaisempina vuosina. USA on Grand Prix joutuu olemaan varpaillaan, mikäli ei halua tulla ohitetuksi. Häntä painostaa, tekee kaikkensa pitääkseen häntä painostavan auton takanaan. Ei todellakaan halua, että hänet ohitetaan. Takaa tulee kovaa kuitenkin, joutuu todellakin tekemään töitä säilyttääkseen paikkansa. Hänen takanaan ajaa on nyt todella kovaan painostuksen kohteena. Häntä häiritsee, haastaa kuljettajan nimeltä, valmistautuu ohittamaan edelaajavan kuljettajan, joka on, siirtyy edelaajavan kuljettajan rinnalle, joka on, tekee varmasti pian ohitusyrityksen. Hänen edellään hän ajaa. Näyttää nyt valmistautuvan edellä ajavan kuljettajan ohitukseen. Hän on tekee nyt kovasti töitä ohittaakseen edessä olevan auton, jota ajaa. Haluaa todella ohittaa edellä ajavan kuljettajan, joka on yrittää ohitusta. Hänen edellään on, on yritettävä tosissaan, mikäli haluaa onnistua ohituksessaan. Hänen edellään ajaa. Tekee todella töitä etsiessään ohituspaikkaa edellä ajavasta kuljettajasta, joka on tekee parhaansa parantaakseen sijoitustaan. Hänen kohteenaan on käy kovaa taistelua sijoituksista. Hänen kiistokumppaninsa on taistelee sijoituksesta edellä ajavan kuljettajan kanssa. Tämä on useimmissa tapauksissa ajajien täytyy ajaa aivan edellä olevan auton takana päästäkseen imuun ja onnistuakseen ohituksessa. Hän haluaa epätoivoisesti päästä ohitse. Emme voi tietää varmasti, mutta näyttäisi siltä, että hänen strategiansa kuuluu vähemmän varikkokäyntiä kuin edellä ajavalla. Ja siksi hänen autonsa on nopeampi. Voin vaikka lyödä vetoa, että hänen tallissaan oltaisiin tyytyväisiä, jos hän parantaisi sijoitustaan. Eteneminen radalla on ehdottoman tärkeää, mikäli hän haluaa kerätä pisteitä tai nousta palkintokorokkeelle. Edellä ajavan kiinniottaminen on tärkeää, mutta ohittaminen onkin aivan oma taiteen lajinsa. Nyt pääsemme seuraamaan, miten hän osaa asiansa. Tällä radalla on erittäin vaikea löytää oikea kohtaa edellä ohittamiseen. On pyrkimässä sijalle, näyttää olevan siirtymässä sijalle, valmistaa tuottaman haltunsa haltuunsa sijaan, tekee parhaansa ohittaakseen edellä ajavan kuljettajan ja ottaakseen haltuun sijaan, yrittää nousta sian ylöspäin sijalle, näyttää päättäväisesti pyrkivän sijalle, on juuri ohitettu. Hänet ohitti, hävisi kaksin taistelun ja hänen edellään ajaa nyt. Teki kaikkensa, mutta parempi voitti. Hänet ohitti, teki kaikkensa pitääkseen ahdistelijansa takanaan. Se ei kuitenkaan riittänyt, kun takaa tuli. On hävinnyt taistelun ja löytää itsensä nyt sieltä. Hävisi taistelun ja on pudonnut alaspäin sijalle. Ei voinut mitenkään estää äskeistä ohitusta ja on nyt sijalla. Ei voinut tehdä mitään tuon ohituksen estämiseksi ja jatkaa nyt sijalla. Epäonnistui tuossa yrityksessään. Hän ei onnistunut ohittamaan edellä ajavaa autoa, jota ajaa. Ei löytänyt ohituspaikkaa. Hänen edellään ajaa yritti ja yritti, mutta oli mahdotonta ohittaa edellä ajavaa autoa. Sitä ajaa ainakin yritti, mutta tehtävä osoittautui ylivoimaiseksi. Kohteena oli, joutuu vielä odottamaan, mikäli aikoo päästä ohi edellä ajavan auton, jota ajaa. Onnistui melkein ohittamaan edellä auton. Sen kuljettaja on, ottaa kärki kärkipaikat. Toivottavasti hän pystyy säilyttämään sen loppuun asti napatakseen voiton. Johtaa nyt tätä osa kilpailua Ottaa haltuunsa toisen sijaan. Se toisi kuusi pistettä hänelle ja hänen tallilleen, mikäli hän onnistuu ajamaan hyvin loppuun asti. Siirtyy lähemmäksi johtavaa kuljettajaa. Ja on nyt toisena. On toisella sijalla. On nyt kolmannella sijalla. On siirtynyt kolmannelle sijalle ja pääsee siis palkintokorokkeelle, mikäli pystyy säilyttämään sijoituksensa maaliin asti. On noussut kolmanneksi. Jos hän säilyttää sijoituksensa, pääsee hän nousemaan palkintokorokkeelle kilpailun päätteeksi. On nyt pisteillä. Saattaa hyvinkin viedä mukana muutaman pisteen tässä kilpailussa, mikäli onnistuu säilyttämään sijoituksensa. Löytää nyt itsensä piste Saattaa hyvinkin napata muutama maailmanmestaruuspiste. Tässä kilpailussa, mikäli onnistuu pitämään kiinni sijoituksesta maaliin asti. Onnistui ohittamaan kiistakumppaninsa. Taakse jäi. Taisteli kovin, mutta reilusti jättäessään taakseen kuljettajan nimeltä. Teki upean ohituksen. Taakse jäi. Voitti tuon kaksintaistelun. Hävinnyt osapuoli on. Onnistuu ohituksessa ja on nyt siellä. On parantanut asemiaan ja on nyt sijalla. Lohusee sijaa sieltä ylöspäin ja on nyt sijalla. On ajanut ulos radalta. Menettää autonsa hallinnan ja ajaa ulos radalta. On ulkona. Hän ei pystynyt pitämään ajolinjojaan. On menettänyt pelin. Hän menetti autonsa hallinnan ja on ulkona. Ja olemme autossa, jota ajaa. Ja tältä kilpailu näyttää kuljettajan perspektiivistä. Auto ajaa. Tässä muutama upea auto suoraan autokamerasta. Kuljettajana saa pakollisen varikkokäyntirangaistuksen. On juuri saanut pakollisen varikkokäyntirangaistuksen. On nyt kolme kierrosta aikaa mennä kärsimään saamansa pakollinen varikkokäyntirangaistus. Saa rangaistuksen. Hänen on mentävä varikolle kärsimään 10 sekunnin aikarangaistus. On tulossa varikolle ensimmäistä kertaa. Tulee varikolle suorittamaan ensimmäisen pysähdyksensä. Ja varikolle saapuu ensimmäistä kertaa ensimmäinen pysähdys kuljettajalle nimeltä Saapuu varikolle. Ja varikolle saapuu nyt ja toisen varikkopysähdyksen aika. Saapuu varikko suoralle suorittaakseen toisen varikkopysähdyksensä. Ja varikolle saapuu toiselle pysähdykselleen tulee tekemään toisen varikkopysähdyksensä. Ja se on toinen varikko pysähdys kuljettajalle nimeltä Saapuu varikolle suorittamaan kilpailun toisen varikkopysähdyksensä. Ja se oli kolmas ja viime varikko pysähdys kuljettajalle nimeltä, tulee varikolle nyt kolmatta kertaa. Ja kolmen pysähdyksen strategiaa käyttää, saapuu varikolle suorittamaan kolmannen ja viimeisen varikkopysähdyksensä. Tämä on kolmas varikkokäynti kuljettajalle nimeltä, tulee varikolle kolmannen ja viimeisen kerran. On lähdössä varikolta, poistuu varikolta. Ja ulos varikkoalueelta ajaa, varikolta ulos tulee, on ajamassa ulos varikkoalueelta. Ja varikkoalueelta poistuu nyt, on juuri poistumassa varikolta. Poistuu varikko suoralta, ja varikko... Alueelta poistuu. On aika juhlia päivän voittajia ja perinteinen ja suihkutus voi alkaa. Kuljettajien kastellessa toisensa ja läheisensä samppanjalla voimme muistella hieman päivän upeaa kilpailua. Tänään nähtiinkin muutamia erittäin jännittäviä tilanteita. Uuvuttavan kilpailun jälkeen perinteinen ja suihku tuntuu kilpailusta varmasti mahtavalta. He voivat vihdoinkin rentoutua ja aloittaa omat voitonjuhlansa. Palkintojen jakajien poistuessa ripeästi paikalta voivat kuljettajat vihdoinkin vapautua ja aloittaa perinteisen samppaniasuihkutuksen. On aina yhtä upea nähdä kuljettajien juhlivan tuloksiaan. Samppaniasuihkutuksesta on tullut tähän päivään mennessä vakiintunut traditio, josta kaikki osallistujat nauttivat suunnattomasti. Jätämme nyt Australian taaksemme, mutta näemme taas kahden viikon kuluttua Kuola-Lumpurissa kauden 2002 Fianfor Formula 1 maailmamestaruuskilpailujen toisessa osakilpailussa Malesian Grand Prixssä. Liittykää siis jälleen silloin seuraamme. Siinä kaikki täältä Spielberistä. Liittykää seuraamme jälleen kahden viikon kuluttua, kun vuorossa on kauden 2002 Fian Formula 1 maailmamestaruuskilpailujen seitsemäs osakilpailu, legendaarinen Monacon Grand Prix, joka etää Monte Carlon kuuluisalla katuradalla. Siihen asti näkemiin. Kilpailu on ohitse ja me alamme valmistautua matkaamaan seuraavaan kohteeseemme. Se on Italian osakilpailu Montsassa. Siihen asti näkemiin meidän kaikkien täällä olevien puolesta. Siinä kaikki meidän osaltamme täältä Interlakosista. Kauden 2002 Brasilian osakilpailu on ajettu ja palaamme asiaan seuraavan kerran Euroopassa, kun vuorossa on San Marinon osakilpailu joka aloittaa Euroopan kauden. Liittykää seuraamme taas silloin. Ja siinä olikin kaikki täältä Montrealista. Tervetuloa seuraamme jälleen kahden viikon kuluttua, kun matkaamme takaisin Eurooppaan ja vuorossa on Euroopan osakilpailu Nürburgringin rata-alueella Saksassa. Näkemiin kaikille! No niin, siinä olikin taas kaikki täältä kauden 2002 Saksan osakilpailusta. Liittykää taas seuraamme, kun olemme Budapestissa raportoimassa teille Unkarin osakilpailusta. Näkemiin siihen asti. Jätämme nyt Barcelonan taaksemme, mutta näemme jälleen kahden viikon kuluttua A1-ringin rata-alueella, kun vuorossaan kauden 2002 Fian Formula 1 on kuudes osakilpailu Itävallan Grand Prix. Näemme siis silloin. Kiitos seurasta. Fanien poistuessa rata-alueelta ja tallien pakatessa arvokkaita laitteitaan ja varusteitaan vain kuljettaakseen ja purkaakseen ne taas seuraavaa kilpailua varten, me sanomme näkemiin ja näemme taas toivon mukaan seuraavassa osakilpailussa. Furussa on Ison Britannian osakilpailu Silverstoneissa, siihen asti näkemiin. Ja tähän päättyy katsauksemme kauden 2002 Ranskan osakilpailusta. Liittykää taas seuraamme muutaman viikon kuluttua, kun mestaruussarja jatkaa matkaansa ja vuorossa on kauden 2002 Saksan osakilpailu Hockenheimin rata-alueella. Näkemi. Ja siinä olikin kaikki täältä Silverstoneista. Kiitoksia seurastanne ja toivomme tietysti, että olette jälleen seurassamme kahden viikon kuluttua, kun matkaamme Magni rata-alueelle kauden 11 osakilpailuun. Vuorossa tuolloin kauden 2002 Ranskan Grand Prix. Ja siinä olikin kaikki meidän osaltamme täältä Unkarin osakilpailusta. Seuraavan kerran tapaamme Spa-Frankosar Rata-alueella, kun vuorossa on kauden 14 osakilpailu Belgian Grand Prix. Ja siinä olikin kaikki täältä Monsasta. Kiitoksia seurastanne ja ettehän unohda liittyä seuraamme taas, kun vuorossa on kauden 16 osakilpailu kahden viikon kuluttua USA osakilpailu Indianapolisin legendaariselta rata-alueelta näkemiin. Ja se siitä vuoden 2002 Fian Formula 1 maailmanmestaruuskausi on ohitse. Toivomme, että saitte nauttia kaikesta yhtä paljon kuin mekin ja että liitytte seuraamme jälleen vuonna 2003 kun valot jälleen kerran sammuvat Australian Melbourneessa uuden ja jännittävän Formula 1 kilpailukauden merkiksi. Toivotamme teille kaikille kaikkea hyvää, näkemiin ja kiitos seurasta. Ja tässä olikin kaikki Lumpuristaan Malesian osakilpailusta. Liittykää seuraamme taas kahden viikon kuluttua, kun siirrymme Interlagosiin aina jännittävään Brasilian osakilpailuun. Siihen asti näkemiin. Ja siinä olikin kaikki täältä Monakosta. Kauden 2002 Fian Formula 1 maailmanmestaruuskilpailun seitsemäs osakilpailu on ohitse. Kahden viikon kuluttua matkaamme Atlannin ylitse Pohjois-Amerikkaan ja vuorossa on silloin Kanadan osakilpailu Montrealissa. Liittykää siis jälleen silloin seuraamme. Ja siinä kaikki täältä Italian Imolasta. Toivomme, että nautitte kilpailusta. Liittykää seuraamme jälleen kahden viikon kuluttua Barcelonassa, kun vuodossa on Espanjan Grand Prix, kun jäljellä on enää yksi osakilpailu, sanomme näkemiin täältä Indianapolisista kauden 2002 USA-osakilpailun kotikonnoilta. Kahden viikon kuluttua olemme Japanissa ja silloin ajetaan kauden viimeinen osakilpailu. Liittykää tuolloin jälleen seuraamme. Näkemiin siihen asti. Kilpailu on ollut kerrassaan loistava ja nyt on aika siirtyä palkintojen ja kotilaisuuden juhlallisuuksiin. Ja jälleen yhden mahtavan kilpailun päätteeksi on aika siirtyä palkintojen ja kotilaisuuden juhlallisuuksiin. On aika liittyä kuljettajien seuraan palkintokorokkeelle. Olipa jälleen fantastinen kilpailu ja nyt... Kuljettajien siirtyessä kohti palkintokoroketta ja juhlallisuuksia. Olen varma, että päivän sankarit tulevat saamaan yleisöltä ja faneilta riemukkaan vastaanoton. Päivän kilpailu oli suorastaan hämmästyttävä ja kolmen erittäin uupuneen kuljettajan matkatessa kohti palkintokorokkeen aluetta yleisö ottaa heidät vastaan riemusaatossa. Ja nyt me suuntaamme kohti palkintokorokkeen juhlallisuuksia. Jälleen kerran täällä on ajettu loistavaa kilpailua. Nyt on aika siirtyä palkintokorokkeen luokse juhlimaan päivän sankareita. Uhu, mikä kilpailu! Kerta kaikkiaan upea titaanien taistelu! Kuljettajat ovat nyt matkalla kohti palkintokoroketta vastaan ottaakseen palkintonsa. Ajoi itsensä varmasti tänään kaikkien sydämiin, ja hän on selvästi onnellinen voittonsa johdosta. On matkalla kohti palkintokoroketta yhdessä muiden kanssa ja hän on varmasti haltioissaan, kun pääsee nousemaan korkeimmalle korokkeelle. Heidän kävellessään kohti palkintokoroketta voimme sanoa vain, että upea suoritus! Eikä tässä voi muuta sanoa kuin onneksi olkoon voittosi johdosta. Teki kovasti töitä päivän kilpailussa ja nyt hänen kävellessä kohti palkintokoroketta, voitte nähdä hänen kasvoiltaan, että hän nauttii täysin rinnoin voitostaan. On päivän onnellinen, numero yksi. Hän ajoi todella upean kilpailun täällä tänään. Teki poikkeuksellisen paljon töitä tämä voiton eteen ja olen varma, että hän nautiskelee joka ainoasta hetkestä tuolla ylhäällä. Vei voiton kotiin ja hänestä näkee, kuinka onnellinen hän tällä hetkellä on. Hänen seistessään tuolla korkeimmalla korokkeella ei arvailujen varaan paljon jää, sillä kehon kieli kertoo oikeastaan kaiken. Hienosti tehty. Mestaruuskilpailusta tulee nyt entistä tiukempi, mutta nyt ei ole oikea hetki murehtia sitä. Tämä voitto kuuluu yksin oikeudella yhdelle miehelle. Ja hän on. Ajoi tänään loisteliaan kilpailun. Hän onnistui ylittämään maalilinja kakkosena tänään ja olen varma, että hän on tyytyväinen tähän tulokseen. Oli lähellä voittaa, mutta hän ei kuitenkaan onnistunut säilyttämään ykkössijansa. Kilpailu oli rankka ja kuusi pistettä on varmasti riittävä korvaus hänen määrätietoisesta ajostaan. Voi oikeutetusti olla ylpeä kakkossijasta. Kun otetaan huomioon olosuhteet ja tallin varusteiden taso, oli kakkostilla parasta, mitä hän olisi voinut toivoa. Ajoi tänään upean kilpailun. Hän teki todella paljon töitä pitääkseen kolmannen sijan kilpailun loppuun asti ja se kannatti, sillä nyt hänet palkitaan ansaitusti kolmannella sijalla. Tuli päivän osakilpailussa kolmanneksi. Hänen käytössään olevalla tekniikalla olisi voinut pärjätä paremminkin, mutta palkintokorokesijoitus ja neljä M-pistettä ovat aina tervetulleita. Roikkui koko osakilpailun ajan kärkikolmekon tuntumassa ja sijoittuikin lopulta kolmanneksi. Olen varma, että hän tulee kuitenkin parantamaan suorituksiaan tulevissa kilpailuissa. Ja nyt! Upeat palkinnot jaetaan päivän sankareille. Palkinnot jaetaan nyt kuljettajille. Nyt on palkintojen jakotilaisuuden aika. Tunnelma on sähköinen palkintojen jakotilaisuuden alkaessa. Näyttää olevan täysin onnensa kukkuloilla voittonsa johdosta. Voitte nähdä, kuinka hänen kasvonsa loistavat, kun hänelle ojennetaan päivän ykköskuljettajan pokaali. Vastaanottaa täysin haltioituneena palkintopokaalin kilpailun ykkössijasta. Koko Tallin henkilökunta näyttäisi olevan hänen alapuolellaan yleisön joukossa kannustamassa häntä. Ja kaikilla näyttää olevan hauskaa. Nappaa ensimmäisen tilan ja saa siitä hyvästä itselleen komean palkintopokaalin. Upea suoritus häneltä ja Tallilta. Siinä todellinen syy juhlia myöhemmin tänään. On päivän kisan kakkonen ja myös hän saa palkintopokaalinsa. Mies näyttää todellakin erittäin tyytyväiseltä. Vastaanottaa palkintopokaalinsa toisen tilan johdosta. Upea päätös hänen päivälleen ja samalla myös täysin ansaittu. Vastaanottaa kakkostilasta ansaitsemansa palkintopokaalin. Yleisön ja tallin henkilökunnan kannustushuudot parantavat yhä entisestään jo mahtavaa tunnelmaa palkintojen jakotilaisuudessa. Saa oman pokaalinsa ja hänen tunteensa välittyvät varmasti myös tallille ja etenkin mekanikoille, jotka tekivät tästä kaikesta mahdollisen. Ottaa vastaan palkinnon kolmannesta sijastaan. Mahtava suoritus häneltä ja koko tallilta ja täysin ansaitut kuusi pistettä molemmille. Vastaan ottaa oman palkintonsa kolmannesta tilastaan ja hän on varmasti onnensa kukkuloilla astuessaan palkintokorokkeelle tänään. Kaksi kolmasosaa kilpailusta takana ja kärki kuusikko koostuu seuraavista kilpailijoista. Yksi kolmannes kisasta jäljellä ja kuuden kärjessä meillä on kuusi nopeinta tässä vaiheessa, kun kaksi kolmasosaa kilpailusta on ajettu. Kun kaksi kolmasosaa kilpailusta on takana päin näyttää kärki. Kärki kuusikon järjestys tältä. Olemme kilpailun puolivälissä. Vilkaistaan tässä vaiheessa pikaisesti kärki tilannetta. Olemme tämän osakilpailun puolessa välissä. Kuuden kärki on seuraava. Puolet matkasta on taitettu ja kuuden kärjessä meillä on. Ja kärki kuusikko kilpailun puolessa välissä on. Kolmasosa kilpailusta on ajettu ja kärki kuusikon järjestys on seuraava. Kolmasosa kisasta päin joten vilkaistaanpa kärki kuusikon järjestystä. Kun kolmasosa kilpailusta on ajettu, muodostuu kuumin kärki seuraavista kuljettajista. Yksi kolmasosa

Australian aikaa jo osuudelle. Viime vuonna Australian osakilpailussa Ferrari valtasi molemmat eturivin paikat. Mihal Suumaher nappasi paalun tallitoverinsa Rubens pari kellon nenän edestä ja McLarenin Mika Häkkinen oli heti perässä kolmannessa lähtöruudussa. Heinz Harald Frenzer, Ralf Suumaher ja David Kuudhaat täyttivät loput kuudesta ensimmäisestä lähtöruudusta. Ferrarin tavoitteena varmasti uusia temppunsa, mutta olen varma, että McLaren, Williams ja muut huipputallit tekevät kaikkensa estääkseen sen onnistumisen. Katsotaan kuinka käy. Tervetuloa seuraamaan kauden 2002 Itävallan osakilpailun aikaa joa. Mihan Suumaher nappasi täällä paalun viime vuonna Ferrarillaan ja hänen rinnallaan oli Juan Pablo Montoya Williams autollaan. Ralf Suumaher oli kolmantena ja Rubens Parikello Ferrarillaan neljäntenä. Viidennen ja kuudennen lähtöruudun valtasivat Jarno Trulli ja nuori saksalainen Nick Heidfeld. Erittäin lämpimästi tervetuloa teille kaikille vuorossa kauden 2002 Belgian osakilpailujen aikaa jo. Viime vuoden aikaajot olivat melko omituinen tapahtuma. Yhtä mittainen sade kasteli radan läpimäräksi melkein koko aikaajon ajan. Kuiva ajolinja saatiin radalle vain minuutteja ennen jakson loppua. Juan Pablo Montoya ehti saamaan eniten irti tästä ajolinjasta ja valtasi paalupaikan toisen kerran kauden aikana. Ralf Schumacher onnistui ajamaan kakkospaikalle ja näin Williams BMW valtasi koko eturivin itselleen. Varsinaisen kilpailun päästessä vauhtiin olivat molemmat Williamsit joutuneet kuitenkin takariviin erinäisten teknisten ongelmien ja väärinkäsitysten saattelemana, mikä tarkoitti sitä, että jälleen kerran Mihael Schumacher, joka selviytyi kolmanteen lähtöruutuun, pääsi käytännössä starttaamaan paalulta. Heinz Harald Frenzien, joka tässä vaiheessa oli siirtynyt prostiimin Jordanilta, nousi hienosti neljänteen lähtöruutuun. Hän odotti viimeiseen mahdolliseen hetkeen asti ja sai siten kaiken mahdollisen irti syntyneestä kuivasta ajolinjasta. Ikävä kyllä myös hän joutui lopulta starttaamaan joukon hänniltä, koska elektrooniset ongelmat turmelivat ensimmäisen startin. Rubens kello sijoittui viidenneksi ja Jack Villeneuve nappasi kuudennen lähtöruudun. On lauantain iltapäivä täällä Interlakosen rata-alueella ja odottelemme jännittyneenä kauden 2002 Brasilian osakilpailun aikaa jo osuuden alkamista. Vuosi sitten Miha Suumaher valtasi täällä kauden kolmannen peräkkäisen paalupaikkansa ja antoi samalla myrskyvaroituksen Ferrarin kyvystä tuottaa kilpa-auto, joka sopii radalle kuin radalle. Hänen vierellään eturivissä oli velipoika Ralf Suumaher Williamsillaan ja se olikin kauden 2001 ensimmäinen Suumaher Suumaher eturivi. Kolmannessa ruudussa oli Suomen ylpeys McLarenin Mika Häkkinen, joka teki kaikkensa saadakseen oman mestaruusjahtinsa alulle. Neljäntenä oli Ralf Schumacherin tallitoveri Juan Pablo Montoya toisella Williamsilla ja hänen perässään tulivat David Coulthard viidennessä ja Rubens Parikello kuudennessa lähtöruudussa. Tervetuloa vuoden 2002 Kanadan osakilpailun aikaajoon. Kilpailu paalupaikasta on juuri alkamassa ja viime vuoden paalupaikan valloittaja Mihal Schumacher pyrkii varmasti uusimaan viime kauden temppunsa vuoden 2002 Ferrarillaan. Ralf Schumacher sijoittui toiseksi viime vuonna, joten Schumacherin veljekset onnistuivat jo toista kertaa kauden 2001 aikana valtaamaan koko eturiviin. David Kuudhaat oli kolmantena McLarenillaan ja Jarno Trulli ajoi vaikuttavasti neljänneksi Jordan autollaan. Ferrari Rubens parikello starttasi viidennestä lähtöruudusta ja Oliver Panis Barhondallaan kuudennesta lähtöruudusta. Ei epäilystäkään, etteikö tämänkin vuoden aikaa, josta tule yhtä jännittävä kuin viime vuonna. Tervetuloa seuraamaan kanssamme Saksan osakilpailun aikaa joa. Tallin suureksi iloksi oli eturivissä viime vuonna kaksi Williams BMW-autoa. Juan Pablo Montoya nappasi paaluon ja vierestä startasi tallitoveri Ralf Schumacher. Mika Häkkinen lähti liikkeelle kolmannesta lähtöruudusta ja hänen rinnaltaan neljännestään Mihael Schumacher. Tämä oli vasta toinen kerta, kun hän starttaa kärkikolmikon takaa kauden aikana. David Goodhart oli kolmannessa rivissä viidennessä lähtöruudussa ja rinnallaan Rubens Parikello toisella Ferrarillaan kuudennessa ruudussa. Erittäin lämpimät tervetuliaistoivotukset täältä Barcelonasta, missä kauden 2002 Espanjan osakilpailun aikaa jo on juuri alkamassa. Kuka näistä huippukuljettajista mahtaa tänään olla täällä nopein? Hän pääsee starttaamaan paalupaikalta myös huomiseen kilpailuun. Kaikki tämä selviää hyvin pian. Tervetuloa seuraamaan kauden 2002 Euroopan osakilpailun aikaa joa. Jälleen kerran Suumaherin veljekset valtasivat eturivin täällä viime vuonna. Tuolloin Mihal Suumaher oli Ferrarillaan pikkuveljään edellä. Juan Pablo Montoya oli kolmantena ja Rubens pari kello neljäntenä. Kolme suosikkitallia valtasi kuusi kärkisijaa. McLarenin David Coulthard ja Mika Häkkinen starttasivat rinnakkain viidennestä ja kuudennesta lähtöruudusta. Tervetuloa mukaan seuraamaan kauden 2002 Ranskan osakilpailun aikaa joa. Ranskalaisen renkaiden valmistaja Michelinin suureksi iloksi Williams BMWn Ralf Schumacher varmisti itselleen viime vuoden paalupaikan ja hänen viereltään pääsi starttaamaan jälleen kerran velipoika Mihail Bridgestone-renkailla varustetulla Ferrarillaan. Kolmantena oli David Goodhart ja heti seuraavana hänen tallitoverinsa McLarenin Mika Häkkinen. Jarno Trulli oli kolmannessa rivissä viidentenä ja Juan Pablo ja hänen rinnallaan kuudennessa lähtöruudussa. On lauantai-iltapäivä täällä Silverstonein rata-alueella. Tervetuloa seuraamaan Ison Britannian osakilpailun aikaa joa. Mihal Suumaher varmisti täällä viime vuonna kauden 2001 paalupaikkansa. Hänen rinnaltaan toisesta lähtöruudusta starttasi Suomen suuri toivo Mika Häkkinen McLarenillaan. David Coulthardingin fanit olivat mielissään, kun mies starttasi seuraavasta rivistä ja kolmannesta lähtöruudusta. Jarno Trulli sai hymy nousemaan Eddie Jordanin huulille valtaamalla neljännen lähtöruudun Jordanille. Viidentenä oli toinen Jordan Honda Heinz Harald Frentzeen. Ferrari Rubens pari starttasi kuudennesta lähtöruudusta. Tervetuloa Hungaroringin rata-alueelle Budapestin laitamille. Vuorossa on kauden 2002 Unkarin Grand Prixin aikaa jo. Suumaher ajoi itsensä etulyöntiasemaan täällä viime vuonna nappaamalla paalupaikan itselleen aikaajojen aivan lopussa. David Goodhart sai toisen eturivin paikan McLarenillaan. Rubens parikello starttasi kolmannesta ja Ralf Suumaher neljännestä lähtöruudusta. Jarno Trulli oli jälleen kerran mukana kärkikuusikossa viidennessä lähtöruudussa Jordan autollaan. Mika Häkkinen lähti liikkeelle hänen rinnaltaan vasta kuudennesta lähtöruudusta. Vain muutama minuutti jäljellä ja kauden 2002 Italian osakilpailun aikaa, jossa päästään tosi toimiin. Jälleen kerran Juan Pablo Montoya onnistui siivittämään itsensä vauhtiin, joka toi paalupaikan Williams BMW-tallille viime kauden kilpailussa. Rubens parikello antoi myös tifoseille aihetta juhlintaan, kun hän onnistui nappaamaan eturivin paikan Paaplon vierestä Ferrarillaan. Mihan Suumahre onnistui selviytymään vasta kolmanteen lähtöruutuun ja sai vierelleen veljensä neljänteen ruutuun. Jarno Trulli jälleen mukana kärjen vauhdissa Jordanillaan ja viides hänelle. Kolmannen rivin viimeinen mies kuudennessa ruudussa oli David Coulthard McLaren Mercedes-yhdistelmällään. On aika lähteä seuraamaan kauden 2002 Japanin osakilpailun aikaajoa. Viime vuoden kilpailussa Mihal Suumaher suorastaan lensi Ferrarillaan paalupaikalle ajaen melkeinpä täydellisen ratakierroksen. Hän jätti yli puoli sekuntia hajurakoa seuraavaan kilpailijan eli Juan Pablo Montoyaan, joka kuitenkin vei toisen lähtöruudun Williamsille. Ralf Suumaher sijoittui kolmanneksi ja Rubens pari kello neljänneksi. Suomalaistähti Mika Häkkinen ajoi toistaiseksi viimeisen Grand Prix-osakilpailunsa täällä Japanissa ja pääsi starttaamaan lähtöruudusta viisi rinnaltaan Benettonin Giancarlo Fisikella kuudennesta lähtöruudusta. Tervetuloa seuraamaan vuoden 2002 Malesian osakilpailun aikaa ajoa Olemme varmoja, ette te tule pettymään. Viime vuonna Ferrari nappasi eturivin paikat lähtöruudukosta jo toisen kerran peräkkäin. Jälleen kerran Mihal Suumaher oli paalulla ja Rubens pari toisessa lähtöruudussa. Ralf Suumaher oli kolmannessa ruudussa. Mika Häkkinen neljännessä ruudussa, Jarno Trulli viidentenä. Juan Pablo Montoya oli Williamsilla viimeisenä kärkikuusikossa eli kuudennessa lähtöruudussa. Voimme vain jännityksellä odottaa ja katsoa uusiiko Ferrari uskomattoman temppunsa tänäkin vuonna. Otetaanpa asiasta selvää. On lauantain iltapäivä ja aika lähteä seuraamaan Monakon osakilpailun aika-ajoa. Missään muualla ei aikaajojen sijoitus nouse yhtä tärkeään asemaan kuin täällä Monakossa. Tällä katuradalla ei juuri ole ohitusmahdollisuuksia. David Coulthard varmisti upealla ajollaan paalupaikan täällä viime vuonna pudotakseen sunnuntain kilpailustartissa joukon hännille, koska juuri esitelty sutimisenestojärjestelmä sammutti hänen moottorinsa. Toisesta lähtöruudusta startannut Ferrari Miha Suumaheri hyötyi lopulta eniten Coulthardin epäonnesta valojen sammuessa. Mika Häkkinen nappasi kolmannen lähtöruudun ja Rubens Parikello neljännen. Ralf Suumaher oli viidentenä ja Ediövain vain kuudes. San Marinon osakilpailun aikaa jo on juuri käynnistymässä. Tervetuloa mukaan! Viime vuonna McLaren katkaisi täällä Ferrarin ja Miha Schumacherin putken. David Coulthard valtasi paalupaikan itselleen vakuuttavasti ja Suomen oma poika Mika Häkkinen oli heti seuraavana hänen rinnallaan. Se olikin McLarenin kauden 2001 ensimmäinen ja yllättää myös viimeinen eturivin valtaus. Kolmantena oli Ralf Schumacher Williamsillaan ja vasta neljäntenä oli ensimmäinen Ferrari ratin takana Mihail Schumacher. Jarno Trulli nappasi kiistattoman upealla ajollaan viidennen lähtöruudun itselleen Jordan-autolla ja myös Rubens Parikello Ferrarilla mahtui kuuden parhaimman joukkoon. Tervetuloa Amerikan mantereelle kauden 2002 USAan osakilpailun aikaa ajoa seuraamaan. Mihan Suumaher oli viime vuonna huippukunnossa ja nappasi Ferrarillaan itselleen paalupaikan, se oli hänelle jo kauden 11 paalu. Hänen rinnalleen ajoi upeasti velipoika Ralf Suumaher Williamsillaan ja näin kauden viides Suumaherin veljesten valtaama eturivi oli tosiasia. Kolmanneksi nousi Ralf Suumaherin tallitoveri Juan Pablo Montoya. Mika Häkkinen oli aikaajojen toiseksi nopein. Mikan paras aika kuitenkin hylättiin kisapäivän aamun lämmittelyssä sattuneen sääntörikkeen vuoksi. Näin Mika startasi kilpailuun lopulta neljännestä lähtöruudusta. Rubens pari kello nappasi viidennen lähtöruudun aikaa, jossa Nick Heidfeld sijoittui hänen rinnalleen kuudenneksi sauber No niin, siihen loppui taas nämä aikaajot ja nyt on aika vilkaista hieman tarkemmin lopullisia sijoituksia ja etenkin kuuden tänään nopeimmin ajaneen kuljettajan suorituksia. Ruutulippu heiluu ilmoittaen aikaajojen loppumisesta ja sillä välin kun loputkin autoista ajavat varikolle, me voimme viettää hetken tarkastella lopputuloksia ja etenkin kuuden kärkiauton sijoituksia huomista kilpailua silmällä. Pitäen. aika jo ovat jo melkein ohi, joten voimme vilkaista huomisen kilpailun lähtöjärjestystä kuuden kärkiauton osalta. Ja näin loppui aika jo osuus Ennen kuin jatkamme eteenpäin, vilkaistaan kuitenkin huomisen kilpailun kärkikuusikon lähtöjärjestystä. Kaikki näyttää entelevän hyvää huomista kilpailua silmällä pitäen ja tulee olemaan mielenkiintoista nähdä, kuka kuljettajista ehti ensimmäisenä ensimmäiseen kurviin. Näemme siis huomenna, kun lähtöluettelo näyttää tältä, on huomisen kilpailun startissa luvassa tulinen taistelu kärkipaikasta. Liittykää siis seuraamme myös huomenna ja pääsette mukaan nauttimaan kilpailun jännityksestä. Ja kylläpä saatiinkin aikaiseksi kerrassaan mielenkiintoinen lähtöluettelo. Ei epäilystäkään, etteikö huomisessa startissa käytäisi kiihkeä taistelukilpailun kärkipaikasta ensimmäiseen kurviin tultaessa. Liittykää siis kanssamme huomenna seuraamaan jännitysnäytelmää. Siihen asti näkemiin! Kun lähtöjärjestys on tämänlainen, emme kerta kaikkia malta odottaa huomista kilpailua. Kuka vahtaa johtaa kilpailua ensimmäisen mutkan jälkeen? Liittykää seuraamme huomenna, kun otamme siitä selvää. No niin, kilpailu on ohitse ja kuljettajat ajavat autonsa talleihin suljettujen ovien taakse. Siirrytään suoraan lopputulosten pariin ja vilkaistaan mestaruustaulukon tilannetta. Ja näin loppui päivän kilpailu. Olipa todella upea iltapäivä ja viimeisten autojen vielä ajaessa kierrostaan loppuun, voimme siirtyä tarkastelemaan kilpailun lopputuloksia ja mestaruustaulukkoa. Kilpailu on ohitse ja meillä on juuri sen verran aikaa jäljellä, että ehdimme tarkastelemaan kilpailun tuloksia ja maailmanmestaruuskilpailun pistetilannetta ennen kuin lähetysaikamme loppuu. Kilpailu on ohitse! Jälleen kerran saimme olla mukana todistamassa kerrassaan loistavaa urheiluspektaakkelia. Katsotaanpa kilpailun lopullisia tuloksia ja mikä vaikutus niillä on maailmanmestaruuskilpailun pistetilanteeseen. Missasi juuri ja juuri palkintosiaan tässä kauden 2002 kilpailussa, mutta hän voi olla tyytyväinen pistesijoitukseenkin, ottaen huomioon kuinka kova kilpailu hänellä oli vastassaan. Katsotaanpa sitten kilpailun kokonaistuloksia ja maailmanmestaruuspistetaulukoita. Ei yksinkertaisesti pystynyt taistelemaan palkintosiasta täällä tänään, mutta mielestäni hän voi olla erittäin tyytyväinen päivän kilpailun tuloksiin. Hän sai sentään muutaman pisteen itselleen ja tallilleen mestarusjahtia silmällä pitäen. Katsotaanpa sitten kilpailun kokonaistuloksia ja maailmanmestaruuspistetaulukoita. Selviää päivän kilpailussa pistesijalle ja kun ottaa huomioon vastuksen päivän kilpailussa, hänen on vähintäänkin oltava iloinen saadessaan jotain vastinnetta ponnisteluistaan. Ennen lähetysaikamme loppumista käymme vielä yhdessä läpi kilpailun kokonaistulokset ja maailmanmestaruustaulukon tilanteen päivän kilpailun jälkeen. Selvisi kilpailussa pistesijalle ja siitä tulee olemaan apua hänelle sekä henkilökohtaisen mestaruusjahdin että myös tallin mestaruusjahdin suhteen. Seuraavana käymme läpi kilpailun lopulliset tulokset tämän tämänhetkisen tilanteen sekä kuljettajien että tallien välisessä mestaruustaistelussa. Tulee toiseksi tämän vuoden tapahtumassa ja hänni ja hänen tallinsa voivat olla erittäin tyytyväisiä tässä kilpailussa ansaitsemastaan kuudesta pisteestä. Liitytään nyt heidän seuraansa palkintojakotilaisuuteen ennen kuin katsomme kilpailun lopullisia tuloksia ja mestaruustaulukkoa. Tulee tämän päivän osakilpailussa maaliin toisena ja vie mukanaan ansaitut kuusi pistettä. Olosuhteet huomioon ottaen hän sai kaiken, mitä olisi voinut toivoakin tältä iltapäivältä, ja epäilemättä hän itsekin on tyytyväinen lopputulokseen. Ennen kuin siirrymme tarkastelemaan maailmanmestaruustilannetta, liittykäämme heidän seuraansa palkintojen jakotilaisuuden juhlatunnelmiin. Pääsee tänään astumaan toiseksi korkeammalle palkintokorokkeelle, ja vaikka jossain vaiheessa näyttikin, että hänellä olisi ollut mahdollisuudet jopa voittoon, on hänen tyytyminen kuitenkin tänään kuuteen pisteeseen. Hetken kuluttua saamme tietää, mikä on tilanne kuljettajien ja tallien välisessä mestaruustaistelussa, mutta ennen sitä seuraamme palkintoja, joko tilaisuuden juhlallisuudet. Ylittää maalilinjan tänään toisena ja pääsee poistumaan paikalta kovalla työllä itselleen ja tallilleen ansaitsemiensa kuuden pisteen kanssa. Aivan hetken kuluttua saamme tietää, mikä on tilanne mestaruustaistelun suhteen tällä hetkellä, mutta käydäänpä ensin vilkaisemassa palkintojokotilaisuuden juhlallisuudet. Tulee maaliin kolmantena ja nappaa viimeisen palkintokorokesijoituksen. Upea saavutus ja neljä pistettä sekä tallille että kuljettajalle. Vilkaisemme pikaisesti palkintojokotilaisuuden juhlallisuudet ennen kuin siirrymme katsomaan kilpailun lopullisia tuloksia sekä kuljettajien ja valmistajien mestaruustaulukoiden pistetilannetta. Selviää päivän osakilpailusta kunnialla varmistamalla viimeisen palkintosia. Ja kun ottaa huomioon radalla olen vastuksen, on mielestäni täysin oikeutettua, että hän on ylpeä saavuttamastaan tuloksesta. On tarpeeksi vaikeaa päästä pistesijoille tämän päivän Formula 1 ja hänen palkintokorokesijoituksensa on tulos, josta on syytä olla ylpeä. Liitytään heidän seuraansa hetkeksi palkintojakotilaisuuteen ennen kuin siirrymme tarkastelemaan valmistajien ja kuljettajien maailmamestaruustaulukoiden tilanteita. Ajoi maaliin kolmantena ja ottaa haltuunsa viimeisen palkintokorokesijan. Kilpailu oli pitkä ja rankka, ja tämä tulos on tunnustus kaikesta siitä päättäväisyydestä, jota hän esitti päivän osakilpailussa. Liitymme hetkeksi heidän seuraansa tilaisuuteen, ennen kuin siirrymme tarkastelemaan valmistajien ja kuljettajien maailmanmestaruustaulukoiden tilanteita. Nappasi kolmannen sijaan, ja vaikka aika ajoin näytti, että hän jäisi neljänneksi tai vielä alemmas, hän todellakin laittoi pökköä pesään ja antoi kaikkensa varmistaakseen itselleen nuo tärkeät neljä pistettä. Mikä vaikutus sillä sitten on kuljettajien ja valmistajien mestaruustaulukoihin selviää hetken kuluttua, sillä ensin käymme pikaisesti vilkaisemassa kuinka palkintojen jakotilaisuus sujuu. Ohittaa ruutulipun ensimmäisenä ja voittaa päivän kilpailun! Hän saa täydet 10 pistettä lisää omalle mestaruuspistetililleen ja tallin tukijoukot ovat varmasti ilahtuneita tästä täysin ansaitusta voitosta. Siirrytään suoraan palkintojen jakotilaisuuteen ja sen jälkeen voima katsoa tarkemmin kilpailun lopullisia tuloksia sekä maailmanmestaruustaistelun pistetilannetta. Jätti kilpailijansa taakse ja ajoi itsensä upeaan voittoon! Uskomaton suoritus häneltä ja hänen talliltaan! Ja täydet kymmenen pistettä siitä hyvästä molemmille! Siirrytään suoraan eteenpäin ja liitytään heidän seuraansa palkintöjen jakotilaisuuteen ennen kuin käymme läpi kilpailun tuloksia ja maailmamestaruustaistelun tämänhetkistä tilannetta. Voi olla todella tyytyväinen voittonsa johdosta. Kerrassa on erinomainen suoritus häneltä. Kaikki loksahti kohdalleen hänen osaltaan tänä viikonloppuna. Kymmenen pistettä ja kymmenen pistettä hänen tallilleen. Tätä enempää ei F1-kuljettaja voi toivoa. Käydään palkintojako tilaisuus pikaisesti läpi ja vilkaistaan sen jälkeen sekä kuljettajien että valmistajien maailmamestaruuspiste-taulukkoa. Ja toistaiseksi keskeyttäneitä ovat keskeyttäneet ja ulkona päivän kilpailusta ovat. Ja tämän päivän kilpailua eivät päässeet ajamaan loppuun keskeytysten vuoksi seuraavat kilpailijat. Ja keskeyttäneiden listalla ovat toistaiseksi seuraavat kilpailijat. On ulkona kisasta. Hän on varmasti erittäin pettynyt. Joutuu lopettamaan tämän osakilpailun kesken. On juuri joutunut lopettamaan kilpailun kesken. Se on katkeraa pettymys hänelle ja hänen tallilleen. Ei tule ajamaan tätä kilpailua loppuun asti. Hän on ulkona kisasta. On varmasti erittäin turhautunut. Hän on kilpailun ulkopuolella. Ei tänään tule näkemään ruutulippua. Hän on juuri keskeyttänyt kilpailun. Sektori 1, sektori 2, sektorit 1 ja 2, sektori 3, sektorit 1 ja 3, sektorit 2 ja 3. Tervetuloa Australiaan FIAN Formula 1-kauden 2002 avauskilpailuun. Jälleen kerran olemme täällä Melbourneessa, missä Australian osakilpailu on ajettu siitä lähtien, kun tänne siirryttiin vuonna 1997 Adelaidesta. Kauden avauskilpailu tarjoaa aina ensimmäiset todelliset näytöt tallien kunnosta ja kilpailukyvystä kautta edeltävän pitkällisen testijakson jälkeen, joka tänä vuonna tapahtui tammi-helmikuussa. Luotettavuus on aina tallin ensimmäinen huolenaihe mestaruuskilpailun ensimmäisessä kilpailussa. Ensimmäisten kolmen kilpailun ajan Formula 1 reissaavat ympäri maapalloa ja siitä syystä kilpautojen kehitystyö on varsin rajoittunutta. Tervetuloa A1-ringille Itävallan osakilpailun pariin. Vuorossa on vuoden 2002 Fian Formula 1 MM-sarjan kuudes osakilpailu. Vaikka lähtöruuduista ei tänä vuonna löydykään yhtään itävaltalaiskuskia, on McLaren Mercedesen kolmas kuski Alexander Wurz yhä monen fanin suosikki. Tietysti myös Jaguarin tallipäällikkö Niki Lauda, kaikkein tunnetuin itävaltalainen Grand Prix-kuljettaja ja kolminkertainen maailmamestari, on täällä erittäin suosittu ja arvossa pidetty. Toivomme, että molemmat tallit onnistuvat poikkeuksellisen hyvin viikonlopun aikana. Vuorossa on Belgian Grand Prix ja vuoden 2002 Fian Formula 1 MM-sarjan 14 osakilpailu. Rata sijaitsee syvällä Ardenien metsissä ja on edelleen lähes jokaisen lähtöruudukosta startaavan kuljettajan vankka suosikki. Kyseessä on todellinen kuljettajien rata. Örussin mutka koetaan sinä lopullisena testinä taidoista ja päättäväisyydestä, ja joka ainoa vuosi kuljettajat pyrkivät ottamaan tämän salaman nopean nousun kaasupohjassa. Maantieteellisestä sijainnista johtuen rata joutuu usein yllättävien sadekuurojen kohteeksi. Näillä sateilla voi aina olla massiivinen vaikutus kilpailun kulkuun. Vuonna 1998 Damon Hill otti täällä Jordanille tallin ensimmäisen historiallisen voiton ja Ralf Schumacher kruunasi täydellisen viikonlopun tallille tulemalla toisena maaliin. Näin varmistui tallin ensimmäinen ja toistaiseksi myös viimeinen kaksoisvoitto. Vuonna 2000 näimme, kuinka Martin Laakson oma poika Mika Häkkinen esitti kenties Formula 1 kaikkien aikojen näyttävimmän ohituksen koskaan, kun hän ohitti Mihan Suomaherin Ricardo Zontan ollessa heidän välissään bar honda -autollaan. Täällä Interlagos ja tervetuloa mukaan kauden 2002 Brasilian osakilpailuun Sao Paulossa. Tämä osakilpailu on aina ollut erittäin värikäs tapahtuma ja vaikka paikka ei olekaan aivan samaveroinen kuin muut kisakalenterista löytyvät areenat, on radalla käyty useita upeita kilpailuja vuosien varrella. Tänä vuonna saamme seurata brasilialaisten veteraanikuskien pari kellon ja Bernoldin lisäksi myös Sauberin uuden tulokkaan Felipe Massan ensiesiintymistä Brasilian osakilpailussa. Kaikki paikan päällä toivottavat hänelle takuu varmasti parasta mahdollista onnea. Tämä rata on Circuit de Gilles Villeneuve ja sijaitsee aivan Montrealin vieressä. Tervetuloa Kanadaan vuoden 2002 Fian Formula 1 MM-sarjan kahdeksanteen osakilpailuun. Tämä kilpailu on aina yksi kauden kohokohdista. Paikalla on aina paljon innokkaita faneja ja ilmapiiri on kerrassaan fantastinen. Ratahan on nimetty legendaarisen Ferrari-pilotin Gilles Villeneuvein mukaan, joka puolestaan on vuoden 1997 Formula 1 maailmamestarin ja tällä hetkellä Bar Honda-tallissa ajavan Jack Villeneuven isä. Olen varma, että voi odottaa Jackilta pientä lisäpotkua kotiyleisön edessä. Olemme nyt yhdellä nopeimmista ja eniten tehoa vaativista radoista, mitä kisakalenterista löytyy. Hockenheimin rata Saksassa, Saksan Grand Prix ja vuoden 2002 Fian Formula 1 MM-sarjan 12 osakilpailu. Kauden toinen Saksassa ettävä kisa ja jälleen kerran katsomoita hallitsee vellova punainen meri. Mutta tämä ei ole tärkeä kilpailu ainoastaan saksalaiskuljettajille. Mercedes ja BMW tulevat tekemään kaikkensa merkitäkseen tämän historiallisen tapahtuman omiin nimiinsä. Vuorossa on vuoden 2002 Fian Formula 1 MM-sarjan viides osakilpailu. Tervetuloa Espanjaan seuraamaan Espanjan Grand Prixitä. Talven aikana tallit viettivät paljon aikaa tällä radalla testeissä valmistautuessaan tulevaa kautta varten. Tästä johtuen rata on erittäin tuttu kaikille kuljettajille. Rata on erittäin tekninen, eikä ohituspaikkoja juurikaan ole. Jaguarin Petro della Rosalle tämä on kotikilpailu ja epäilemättä suuri osa yleisöstä on paikalla kannustamassa häntä ja hänen talliaan suuriin suorituksiin. Vuorossa Euroopan Grand Prix, vuoden 2002 Fian Formula 1 maailmanmestaruussarjan yhdeksäs osakilpailu, joka ajetaan tällä kuuluisalla Nürburgringin radalla Saksan maaperällä. Tämä on ensimmäinen kahdesta Saksassa ajettavasta osakilpailusta ja katsomot ovat yhtä aaltoilevaa punaista merta. Ei siis ole vaikea arvata, kenen puolella yleisö on. Jos Mihail Suumaheri ei kuitenkaan lasketa mukaan, on myös velipoika Ralf Suumaher onnistunut aina mainiosti tällä areenalla, eikä ole epäilystäkään, etteikö myös Williams BMW tule jälleen kerran osoittautumaan erittäin kilpailukykyiseksi. Myös Nick Heidfeldin tähtäimessä tulee olemaan vähintään pistesijoitus Sauber Petronasin leivissä, ja Heinz-Harald Frenzien aikoo varmasti hänkin saada aikaan jotain merkittävää täällä. Kaiken kaikkiaan odotettavissa on siis kerrassaan upea kisaviikonloppu. Vuorossaan vuoden 2002 Fian Formula 1 MM-sarjan 11-osakilpailu Ranskan Grand Prix magnikuurin radalla. Tämän radan pinta on poikkeuksellisen tasainen ja useat tallit käyttävätkin tilaisuutta hyväkseen ja suorittavat kattavia renkaiden kehitystestejä kilpailujen välissä. Kyseessä on myös esimerkiksi Renault Tallin ja kuljettajista muun muassa Bar hondan Oliver Panisin kotikisaa. Surullista kyllä tämä on ensimmäinen Ranskan osakilpailu 11 vuoteen ilman Chanalesia Alessia lähtöruudukossa. Ja ole varma, että monet fanit tulevat kipeästi kaipaamaan hänen tulista ja mahtipontista tyyliään sekä sisukasta päättäväisyyttään. Tervetuloa brittiläisen moottoriurheilun mekkaan. Silverstone Britannian Grand Prixin osakilpailun tukikohta vuonna 2002 ja varmasti myös monina tulevina vuosina, kuten jo niin monena menneenäkin. Muutaman myrskyisen vuoden jälkeen on maan tärkeimmän moottoriurheilutapahtumien areenan pitkäaikaiset tulevaisuuden suunnitelmat vihdoin varmistettu. Kiitos tästä kuuluu sellaisille yksilöille kuten Jackie Stewart, Selosta ja Martin Brandel ja tietysti myös prdc -lle sekä radanomistajalle omistajalle Nyt voimme odottaa Ison Britannian osakilpailun kuuluvan kisakalenteriin vielä useana tulevan vuoden ajan. Tämä on myös kotikilpailu seitsemälle kilpailuun osa eri tallille kuten myös Renon Jenson Buttonille, Jaguarin Eddie Irvineille ja McLarenin David Coulthardille. Toivotaan heille kaikille parasta mahdollista onnea. Tervetuloa tiukalle ja kiemurtelevalle Hungaroringin radalle vuoden 2002 Fian Formula 1 nämä sarjan 13. osakilpailu eli Unkarin Grand Prix. Kaikki muistavat varmasti, että Mihal Suumaher varmisti toisen perättäisen ja kaiken kaikkiaan yhteensä neljännen Formula 1 maailmanmestaruutensa juuri tällä radalla viime vuonna. Ja Rubens Parikello varmisti valmistajien mestaruustittelin Ferrarille upealla ajollaan sijoittuen toiseksi. Tässä kilpailussa ei välttämättä nähdä paljoakaan toiminnan täyteisiä hetkiä, mutta radan luonne edellyttää, että tallit joutuvat taistelemaan siipien kanssa löytääkseen parhaan mahdollisen pidon, jotta kuljettajat pystyisivät navigoimaan radan läpi parhaalla mahdollisella tavalla. Vuorossa on 15 osakilpailujaa jälleen olemme täällä Italiassa. Tervetuloa vuoden 2002 Italian osakilpailuun. Intohimo ja kiinnostus Ferraria kohtaan on nostettu uusiin äärimmäisyyksiin tässä kilpailussa joka vuonna, eikä tästä näytä tulevan poikkeusta. Aaltoileva punainen meri ulottuu joka puolelle, minne katseensa kääntää, ja takajaloillaan tanssiva hevonen on koristeltu tuhansiin lippuihin, lippalakkeihin ja teepaitoihin. Tälle yleisölle ei ole paljon väliä, kuka starttaa lähtöruudukon kärjestä, kunhan se on Ferrari. Kuten Hockenheim, myös Monza on tehokkaiden autojen rata ja yleensä tallit, joilta löytyy eniten hevosvoimia, ovat niitä, jotka taistelevat paalupaikasta. Tervetuloa nousevan auringon maahan ja Japanin Grand Prixin pariin. Vuorossa vuoden 2002 Fian Formula 1 MM-sarjan viimeinen ja samalla 17 osakilpailu. Kauden päätöskisa näyttelee tärkeää osaa monelle Formula 1-maailman tekijälle. Se on japanilaisen rengasvalmistajan Bridgestonein kotikisa, kuten myös Hondaan, joka toimittaa moottorit sekä Jordanille että Barrille. Ja unohtamatta tietenkään tämän kauden uutta tulokasta Toyotaa. Ja nyt ensi kertaa sitten vuoden 1998 lähtöruudukosta starttaa myös japanilaiskuljettaja. Takuma Sato on liittynyt Jordan-talliin ja tämähän on hänen ensimmäinen kautensa Formula 1:ssä. Hän hallitsi suvereenisti ison britannia Formula 3 mestaruuskilpailuja voittaen kaikki kilpailut yhtä lukuun ottamatta matkallaan kohti mestaruutta. Voimme olla varmoja, että hän uhkuu näyttöhaluja faneilleen, kuten tietysti muutkin kilpailun osanottajat. Täällä Kuala Lumpur, Malesia ja käynnistymässä kauden 2002 Fian Formula 1 maailmamestaruustaistelun toinen osakilpailu Malesian Grand Prix. Ensimmäistä kertaa tämän maan historiassa paikallinen väestö voi kannustaa omaa kuljettajaansa. Minardin Alex Jong liittyi lajin pariin viime vuoden loppupuolella ja tämä kisa on hänen ensimmäinen ajonsa kotiyleisönsä edessä. Iso tapahtuma ja epäilemättä mies on varmasti uneksinut tästä päivästä jo pidemmän aikaa. Siirrytään katsomon puolelle ja katsotaan kuinka hän ja muut huippukuskit aloittavat päivän. Tervetuloa ruhtinaskuntaan ja vuoden 2002 Fian Formula 1-sarjan MM seitsemänten osakilpailuun Monte Carloon. Vuorossa Monacon Grand Prix. Kapeat kadut, korkeat reunavallit ja erittäin vähän ohituspaikkoja. Kaikki nämä tekevät kilpailusta erittäin vaikean kaikille kuljettajille. Hyvä startti onkin elintärkeä jos haluaa olla ensimmäinen kuljettaja ensimmäisessä mutkassa. Monaco Grand Prix on juuri se osakilpailu jonka kaikki kuljettajat haluavat voittaa. Varmaa on, että jokainen kuski tekee kaikkeensa varmistaakseen itselleen tämän poikkeuksellisen arvokkaan paalupaikan, joka on jo melkein puoli voittoa. Tervetuloa Italian Imolaan ja San Marinon osakilpailuun. Yhdessä Italian osakilpailun kanssa, joka muuten ajetaan Montsassa myöhemmin tänä vuonna, tämä kilpailu houkuttelee eniten tifoseja paikan päälle, koska Ferrarin legendan syntymäkoti Maranello sijaitsee aivan lähinaapurissa. Sen lisäksi, että kyseessä on toinen Ferrarin kotikisoista, on pääkatsomot pakattu täyteen myös italialaiskuljettajan Giancarlo Fisikellan ja Jarno Trullin kannattajia. He vaihtoivat paikkoja kaudelle 2002 siten, että Jarno Trulli siirtyi Renaulta Jordanille ja Fisikella lähti Renaulta palatakseen Jordan Hondalle, jonka leivissä hän ajoi jo vuonna 1997. Epäilemättä molemmat kuljettajat haluavat tehdä vaikutuksen uskollisiin kannattajiinsa. Tervetuloa Indianapolisiin! Indianapolisin Motor Speedwaylle, joka on toiminut USA osakilpailun kotipaikkana jo viimeisen kolmen vuoden ajan. Tervehdykset kaikille ja kiitos, että olette liittyneet seuraamme. Nyt kolmantena vuonna USA Grand Prix kerää edelleen katsomoihinsa enemmän yleisöä kuin mikään muu osakilpailu ja ilmassa on innostusta, jota on vaikea vastustaa. Myös osa pahamaineisesta ovaliradasta on käytössä, ja rata tekeekin vaikutuksen yhdistämällä ainutkertaisella tavalla vaikean ja mutkaisen sisäkenttäosuuden nopeaan moottoreita kiduttavaan varikkoalueen ohittavaan pitkään suoraan. Se on myös Williams BMW:n Juan Pablo Montojalle lähinnä kotikisa oleva osakilpailu sillä hän ajoi kaksi vuotta Amerikassa ennen saapumistaan Formula 1:een. Ikävä kyllä sääolosuhteet ovat jatkuvasti huonontuneet viime päivien aikana, joten edessämme on aivan läpimärkä rata. Kuljettajien on oltava erityisen varovaisia kilpailun ensimmäisten kierrosten aikana, jos haluavat välttyä ulosajolta. Sääolosuhteet ovat kerta kaikkiaan hirvittävän surkeat. Juuri tällaisina hetkinä kuljettajat voivat olla iloisia siitä, että heidän autonsa on varustettu luistonestojärjestelmällä, joka tekee ajamisesta huomattavasti helpompaa näissä olosuhteissa. Taivaalta on tullut vettä taukoamatta aamusta alkaen ja rataolosuhteet ovat kaikkea muuta kuin täydelliset. Kaikkien tallien on viimeistään nyt otettava tämä huomioon, kun he säätävät autojaan. Mustat pilvet ovat vallanneet yllämme olevan taivaan täysin ja vettä on satanut jo useita tunteja. Tulee olemaan mielenkiintoista nähdä, kumpi kahdesta rengasvalmistajasta on onnistunut valmistamaan tällä kertaa paremmat sadekkelirenkaat. Vettä on tullut taivaalta ilman taukoa jo monta tuntia, mutta olemme saaneet kuulla, että taivaan pitäisi kyllä kirkastua myöhemmin tänään. Epäilemättä kaikki tallit ilahtuvat tästä uutisesta. Ulkona sataa vielä toistaiseksi, mutta säätiedotus kertoo meille, ettei sen pitäisi kestää enää kovin kauaa. Jos onni on myötä, Tulemme näkemään muutaman auringon säteenkin vielä tänään. Rata on märkä. Itse asiassa erittäin märkä. Olosuhteet eivät voisi olla enää paljon huonommat, mutta taivaanrannassa pilkahtaa jo pieni selkeä laikku ja sateen pitäisi lakata melko piankin. Edessämme näkyvä maisema on kyllä niin kaukana täydellisestä kilpailuareenasta kuin vain voi olla mahdollista. Täällä on satanut aamusta alkaen, mutta nyt näyttää siltä, että aurinko tunkee itsensä läpi ja sateen pitäisi lakata pian. Tällä voi hyvinkin alkaa sataa ennen kilpailun alkua. Tällä hetkellä katselemme vielä kirkasta taivasta, mutta sää tiedotuksen mukaan sateen mahdollisuus myöhemmin tänään on erittäin suuri. Toistaiseksi olemme olleet onnekkaita ja säästyneet sateelta. Ikävä kyllä säätiedotuksen mukaan tilanne tulee todennäköisesti muuttumaan seuraavia lähituntien aikana. On kuivaa ja taivas on kirkas ainakin tällä hetkellä. Ikävä kyllä näyttää siltä, että tummat pilvet ovat jo alkaneet kerääntyä taivaanrantaan ja meille on kerrottu, että sadetta on odotettavissa vielä tämän päivän aikana. Sääolosuhteet ovat olleet toistaiseksi kerrassaan upeat. Ihan auringonpaistetta aamusta iltaan. Radan kunto on lähes täydellinen ja taivaalla ei näy pilven hattaraakaa. Kilpailu edeltänyt viikko on ollut sään puolesta kerrassaan upea, eikä näytä siltä, että muutoksia olisi odotettavissa. Kuten voitte omin silmin todistaa sään puolesta, kilpailuolosuhteet ovat niin täydelliset kuin ne vaan voivat olla. Tämä tarkoittaa tietenkin, että etenkin kärkipaan kuljettajat tulevat ajamaan kovia kierrosaikoja. Aurinko paistaa kauniisti koko rata-alueelle ja radan lämpötila on lähestä yhdellinen. Tallit ovat aivan varmasti tyytyväisiä näihin olosuhteisiin. Alan McNish, Alex Young, David Coulthard, Enrique Pernoldi, Eddie Irvine, Felipe Massa, Giancarlo Fisichella, Heinz Harald Frentse, Jenson Button, Juan Pablo Montoya, Jarno Trulli, Jacques Villeneuve, Kimi Räikkönen, Mika Salo, Mihal Schumacher, Mark Webber, Olivier Panis, Pedro Della la Rosa, Rubens Parikello, Ralf Schumacher, Takuma Sato, Alan McNish, Alex Young, David Coulthard, Enrique Pernoldi, Eddie Irvine, Felipe Sian Massa, Giancarlo Fisichella, Heinz Harald Frentzen, Jenson Button, Juan Pablo Montoya, Jarno Trulli, Jack Villeneuve, Kimi Räikkönen, Mika Salo, Mihal Schumacher, Mark Webber, Nick Heidfeld, Olivier Panis, Pedro de la Rosa, Rubens Parikello, Ralf Schumacher, Takuma Sato, teki nopeimman henkilökohtaisen ajan. On juuri parantanut edellistä parasta aikaansa. On nyt nopeampi kuin aikaisemmin. Onnistui parantamaan omaa parasta aikaansa. Näyttäisi parantavan hänen nykyistä aikaansa. Hän ajoi juuri aikaisempaa nopeammin. Paransi aikaansa. Ajaa kisan nopeimman kierroksen. Ajoi juuri kisan nopeimman kierroksen. Kisan nopeimman kierroksen ajoi juuri ja nopeimman kierrosajan ajoi. Ajoi juuri nopeimman ajan. On nyt nopein mies. Kerrassaan lensi. Ajaa nopeimman ajan. On juuri tehnyt uuden nopeimman ajan. On nopein. Hänen tallipäällikkönsä tulee varmasti sanomaan hänelle pari valittua sanaa, kun hän saapuu varikolle. Hän on menettänyt kaikki mahdollisuutensa pistesijoitukseen tai saatikka sitten palkintokorkeasijoitukseen, voittamisesta puhumattakaan ollaan varmasti suunnattoman pettyneitä. Tuollainen koikkelehtiminen ei kyllä aina hyvää kuvaa hänen ajotaidoistaan. Mitäköhän tallissa mahdetaan ajatella? Noin huonoa ajoa en ole kyllä nähnyt aikapäiviin. Pistää todellakin miettimään, onko hänestä edes Formula 1 kuljettajaksi. Tällä tasolla tuollaiset virheet pitäisi kyllä olla taakse jäänyttä elämää. Hänen on nyt kerättävä itsensä kasaan, jotta tuo äskeinen ei söisi hänen itseluottamustaan täysin. Hän on, hän on parhaillaan. Monitorista näemme hänen olevan. Tällä hetkellä hän on, hän näyttää olevan, hän on tällä hetkellä Magnish. Jon, Kulthard, Bernoldi, Övain, Massa, Fisikella, Frentzen, Batton Montoya, Trulli, Villeneuve, Räikkönen, Salo, Schumacher, Webber, Heidfeld, Panis, De La Rosa, Parikello, Schumacher Junior, Sato, Magnis, Jon, Kulthard, Bernoldi, Övain, Massa, Fisikella, Frentzen, Batton, Montoya, Trulli, Villeneuve, Räikkönen, Salo, Schumacher, Webber, Heidfeld, Panis, De La Rosa, Parikello, Schumacher Junior. sato. Nyt katsomme, miten ajaa. Tässä on, katselemme, miten ajaa. Ja nyt kamera seuraa miestä nimeltä. Juuri tästä moottorurheilussa on kyse. Haetaan paikkaa ja yritetään päästä ohi. Loistavaa ajoa. Molemmat kuljettajat ovat täysin keskittyneitä varmistaakseen, että ei häviä tätä kamppailua. Näyttää siltä, että yleisökin on huomannut tämän taistelun. Siellä seistään ja kannustetaan heitä. Näissä tilanteissa täytyy uskoa toisen kuljettajan tilannetietoisuuteen. Nämä kaverit ajavat kilpaa 320. Ohittamisyritykseen sisältyy aina riippumatta siitä, onko ohittajalla nopeampi auto vai ei. Jos pystyy ajamaan erilaisia ajolinjoja pitkin mutkissa, voi takana olevan ohitusyritystä vaikeuttaa. Näissä tilanteissa radan kunnollinen tunteminen voi todella olla eduksi. Takaa tulevan blokkaamisessa voi mennä vain niin pitkälle ennen kuin siitä tulee vaarallista. Tallista varmaan käskettiin pitämään sijoituksista kiinni kaikilla keinoilla, mutta mitään ei ollut enää tehtävissä. Kuljettajat tulevat aina taistelemaan pitääkseen takaa tulevat autot kurissa, ellei heidän käytettävissään sitten ole aivan täydellinen auto. Olipas se ikävää. Ehkä hän pääsee vauhtiin parissa seuraavassa mutkassa ja yrittää ohittaa hänet uudelleen. Hänen vain täytyy jäädä taakse seuraavaan mahdollisuuteen asti ja yrittää uudelleen. Ainakin hän pääsi koittamaan, eikä hän takulaanna periksi. Edessä ajava tietää nyt varmasti hänen olevan takana ja yrittää tehdä ohittamisesta niin vaikea kuin mahdollista. Nykypäivän ohitusyritykset harvoin onnistuvat ensin kerralla, joten hänen täytyy vain pitää pää alhaalla ja odotella seuraavaa tilaisuutta. Se oli onnistunut liike. Hän pääsi näyttämään taitojaan ja osoitti suurta päättäväisyyttä. Tuo oli kerrassaan upea ajoa. Tallissa ollaan varmasti onnellisia tuosta. Se oli loistava ohitus, Tuohon ollaan varmasti tyytyväisiä tiimissäkin. On hienoa nähdä tuollaisia ohituksia. Tuo tulee maksamaan hänelle arvokasta aikaa. Tämä on osoitus siitä, että jokainen kierros ja mutka on ajettava täydellisesti keskittyneenä. Todella ikävää. Tuonhan olisi kyllä voinut jättää väliin. Tuo varmasti rikkoi täydellisesti hänen rytminsä. Kestää varmasti hetken ennen, kun kuin hän taas pääsee täyteen vauhtiin. Tämänlaisissa tilanteissa tulee aina miettineeksi, onko kyse mekaanisesta ongelmasta vai ainoastaan kuljettajan ajovirheestä. Kun ajetaan näillä nopeuksilla, ei kuljettajalla ole varaa päästää keskittyneen. Mistä herpaantumaan hetkeksikään. Ensimmäinen, toinen, kolmas, neljäs, viides, kuudes, seitsemäs, kahdeksas, yhdeksäs, kymmenes, yhdestoista, kahdestoista, kolmastoista, neljästoista, viidestoista, kuudestoista, seitsemästoista, kahdeksastoista, yhdeksästoista, kahdeskymmenes, kahdeskymmenes ensimmäinen. Johdossa paalupaikalla meillä on tänään paalupaikan ottaa, hyvin ansaitun paalupaikan ottaa, paalulta starttaa, toisena on, ajaa hänen rinnalleen toiseksi. Toisella sijalla on, hänen kanssaan lähtöruudukon eturivissä toisella sijalla on, on kolmantena. Starttaa lähtöruudukon toiselta riviltä kolmantena. Kolmas on, sijoittuu kolmanneksi. Neljänneksi. Neljännessä ruudussa meillä on tänään. Huomiseen kilpailu neljännestä lähtöruudusta starttaa, on neljännessä ruudussa. Lähtöruudukon kolmannessa rivissä on rivi kolme, viides paikka ja viidentenä huomiseen kilpailu starttaa rivillä kolme ja viides lähtöruutu. Ja hänen rinnalleen asettuu kuudentena, on hänen vierelleen kuudenneksi asettuu. Starttaa huomiseen kilpailuun kuudennesta lähtöruudusta. Sektorilla 1, sektorilla kaksi, sektorilla kolme. Hyvää huomenta ja tervetuloa perjantain ensimmäisiin vapaisiin harjoituksiin. Kaikki tiimit ovat vasta aloittelemassa laajamittaisia valmistautumisohjelmia viikonlopun osakilpailua varten. Vaikka joitakin kauden osakilpoja ja ratoja käytetäänkin myös testauksissa, täytyy kaikkien kuitenkin varmistaa, että tietokoneinformaatio ja autojen säätötiedot ovat ajan tasalla, jotta mekanikot pystyisivät rakentamaan kuskeilleen autot, joista saadaan irti kaikki mahdollinen teho. Perjantain ensimmäiset vapaat harjoitukset alkavat pienen hetken kuluttua. Tallit ovat innokkaita saamaan valmistelut käyntiin ja kuljettajien kaasujalkoja kutittaa. He haluavat päästä tutustumaan rataan uudelleen. On perjantai-aamu ja olemme katsomassa, miten kuljettajat pääsevät vauhtiin päivän ensimmäisessä harjoituksessa. Kaikki tiimit aloittavat asetuksilla, joiden toivotaan olevan hyvä perusta hienosäädölle ratakohtaisia optimiasetuksia haettaessa. Ajajien palaute on hyvin tärkeä testiajojen edetessä, kun rakentelu aika-ajoja ja kilpailua varten alkaa. Oikein hyvää huomenta kaikille ja tervetuloa perjantain ensimmäisiin vapaisiin harjoituksiin. Näissä harjoituksissa kuljettajat valmistautuvat lauantain aikajoihin ja sunnuntain kilpailuun. Kaikki yrittävät löytää optimaaliset ajolinjat radalle, joilla säästetään arvokasta aikaa paalupaikan metsästyksessä. Hyvää iltapäivää ja tervetuloa takaisin perjantain vapaisiin harjoituksiin. Päivän toisissa harjoituksissa tallit jatkavat valmistautumista aikajoihin ja kisaan. Autojen säädöt saadaan ainakin osittain vastaamaan radan vaatimuksia ja kuljettajat saavat paljon enemmän tärkeää tietoa radasta. Päivän toiset harjoitusajot ovat alkamassa. Nyt tallella on mahdollisuus kokeilla erilaisia rengasseoksia, joita Bridgestone ja Michelin ovat toimittaneet rata-alueelle. Kahden rengasvalmistajan kehitystyö ja uudistukset rengasseoksissa ovat tärkeä osa kamppailua, jossa viimeisetkin turhat murto sekunnit yritetään leikata pois kierrosajoista. On perjantai-iltapäivä, jolloin me jälleen radalla seuraamassa päivän toisia harjoitusajoja. Tallit jatkavat työtä löytääkseen optimaaliset asetukset autoihin, jotta ne olisivat parhaassa mahdollisessa kunnossa aikajoissa ja myöhemmin itse kilpailussa. Elintärkeitä säädöksiä jarrujen tasapainoon vaihteiston välityksiin ja siipien asetuksiin etsitään, jotta kuljettajat saisivat parhaan mahdollisen sijoituksen aika -ajoissa. Olemme jälleen paikalla seuraamassa perjantain toisia vapaita harjoituksia. Kuljettajat ovat tehneet tiivistä yhteistyötä tallin insinöörien kanssa korjatakseen yli- tai aliohjautuvuusongelmia, joita on saattanut ilmentyä ensimmäisissä harjoituksissa. Heillä on myös käytettävissään suunnaton määrä tietoa, joka on kerätty viimeisimmissä testiajoissa tai viime vuoden kilpailun aikana. Näitä tietoja käytetään apuna, kun karsitaan pois kaikki mahdollinen, mikä saattaisi viedä turhaa aikaa myöhemmin. Tervetuloa takaisin Formula 1 osakilpailuviikonlopun pariin. On lauantai-aamu ja päivän ensimmäisten vapaiden harjoitusten aika. Seuraavien 45 minuutin aikana tallit ja kuljettajat jatkavat valmistelujaan aikajoja ja kisaa varten siitä, mihin he eilen jäivät. On laumata ja seuraavien 45 minuutin aikana seuraamme tämän vuoden mestaruuskilpailussa mukana olevien tallien ja kuljettajien valmistautumista kisaviikonloppua varten. Kaikki mahdolliset asetukset tehdään nyt, jotta tunnin mittaisissa aikajoissa myöhemmin tänään saataisiin kaikki mahdollinen teho irti autosta. Autoihin tankataan juuri ja juuri sen verran polttoainetta, että se riittää tarvittavalle määrälle aikajokierroksia. Mahdollisimman kevyellä polttoainelastilla kuljettajat varmistavat itselleen myös parhaan mahdollisen lähtöruudun. Vai muutama hetken päästä alkavat lauantain ensimmäiset vapaat harjoitukset. Kaikki tallit metsästävät vaikeasti saavutettavaa tasapainoa autoihinsa, jotta kuljettajat voisivat ajaa aivan äärirajoilla aika-ajossa. Enemmän siivekkeitä helpottamaan mutkittelua hitailla osuuksilla tai vähemmän siivekkeitä lisämään huippunopeutta suorilla. Vapaissa harjoituksissa käydään läpi kaikki eri mahdollisuudet. Jälleen kerran olemme kilpailupaikalla ja vain muutaman hetken kuluttua alkavat lauantain ensimmäiset vapaat harjoitukset. Nyt on siis vuorossa ensimmäinen lauantai mun kahdesta harjoituskerrasta ennen iltapäivän tärkeää aikaa ajoa. Viikonlopun aikana kuljettajat ja mekaanikot kokeilevat kaikenlaisia mahdollisia jousitusyhdistelmiä löytääkseen välttämättömän tasapainon autoon, jota tarvitaan hyvän aikaisijoituksen hankkimisessa. Olemme juuri liittymässä tallien ja kuljettajan seuraan lauantajamun toisiin vapaisiin harjoituksiin. Seuraavat 45 minuuttia ovat elintärkeitä kaikille talleille viimeisten valmistelujen suhteen, joiden avulla tähdätään siihen, että paras suorituskyky saavutettaisiin aikajojen aikana tänään iltapäivällä. Tässä vaiheessa autojen herkkiin asetuksiin ei tehdä muuta kuin hienosäätöjä, mikäli kaikki on mennyt suunnitelmien mukaan ja kuskit uhkuvat intoa päästä radalle tosi toimii. Tervetuloa takaisin ja kiitoksia, että olette liittyneet kanssamme seuraamaan juuri alkavaa 45 minuutin mittaista lauantain toista vapaata harjoitussessiota. Etsiessään parasta tasapainoa autoihinsa, kuljettajat ja heidän insinöörinsä keskittyvät poistamaan ali- tai yliohjautuvuutta, joka voi vaikuttaa auton hallintaan. Pehmeämmät takajouset vähentävät yliohjautuvuutta ja säädettäessä päinvastoin vähennetään puolestaan aliohjautuvuutta. Viikonloppu viimeiset vapaat harjoitukset ovat alkamassa. Nyt on tallien viimeinen mahdollisuus varmistaa, että autojen asetukset ovat juuri niin kohdallaan kuin mahdollista ja kuljettajat voivat vielä hioa ajolinjojaan löytääkseen parhaan mahdollisen nopeuden tälle radalle. Lauantain toiset vapaat harjoitukset ovat aivan hetken kuluttua käynnistymässä, kuin varikkopilttuissa jo hyödytään kuin muurahaispesissä ikään tallien tehdessä viimeisiä valmistelujaan harjoituksia ja myöhemmin tänään ajettavaa aikaa joa varten. Kaikilla on ollut runsaasti aikaa säätää autonsa asetukset kohdalleen ja myös saavuttaa paras mahdollinen tasapaino. Ja kaikilla kuljettajilla on mielessään tatuoituna oma täydellinen ajolinjansa. Valmiina ollaan aikaa joa varten. Australian osakilpailuja on Albert Park Streetin kilparadalla, joka sijaitsee Melbourneen laitamille rakennetun Tekojärven ympärillä. Kisassa ajetaan 58 kierrosta, yhden kierroksen ollessa 5,3 kilometriä pitkä. Heinz Harald Frentzen pitää halussaan täällä rataennätystä, joka on 1,23,320. Autoihin on täällä yleisesti ottaen säädettävä erittäin paljon vastusta siivekkeisiin, jotta pito saataisiin parhaaksi mahdolliseksi. Mutkiin tulo voi tällä radalla olla melko töyssyistä, joten autoihin tarvitaan pehmeästä keskitason olevat jouset vakauden lisäämiseksi. Australiassa on myös aika kuuma tultava tähän aikaan vuodesta, joten tallien on asennettava tehokkaammat ilmanlauhdittimet jarruihin estämään jarrulevyjen ja palojen ylikuumenemista. Odotettavissa on siis mielenkiintoinen kilpailu, jossa säädöt näyttelevät merkittävää osaa. Itävallan A1-ring on, on upea haaste talleille ja ajajille. Radan mäet ja mutkat vaativat hyvää tasapainoa autolta, jotta saataisiin aikaan hyvä kierrosaika. Kilpailun aikana rata kierretään 71 kertaa, yhden kierroksen ollessa 4,3 kilometriä pitkä. Rataennätyksen, joka on yksi 10,843, asetti David Coulthard McLaren Mercedeksellään. Kuten Espanjassakin, autot tarvitsevat keskitason siivekkeet, mekaaninen pito on myös hyvin tärkeässä asemassa tällä radalla, mikäli aikoo saada aikaan hyviä tuloksia. Spa Franco -Sams, jolla Belgian osakilpailu on ajettu jo monena monena vuotena, on pisin kaikista kisakalenterin radoista. Yhden ratakierroksen pituudeksi tulee 6,9 kilometriä. Radan pituudesta johtuen kierroksia ajetaan vain 44 kappaletta. Ferrari nelinkertainen maailmanmestari Miha Suumaher pitää hallussaan tämän radan nopeinta kierrosaikaa 1.49,758. Radalta löytyy myös ehkä maailman pahamaineisin rataosuus, legendaarinen Ö ja joka vuosi kuljettajat pyrkivät jossa ajamaan tämän kohdan läpi kaasupohjassa. Kaiken kaikkiaan rata vaihtelee luonteeltaan, joten yleensä tallit turvautuvat keskitason asetuksiin siivekkeiden osalta. Jotkut tallit saattavat kuitenkin yrittää pienemmillä siivillä saadakseen kaiken mahdollisen vauhdin irti autoistaan radalta löytyvillä pitkillä suorilla. Brasilian osakilpailu on toinen kahdesta kisakalenterin kilpailusta, missä autot ajavat vastapäivään ympäri rataa. Yhden kierroksen pituus on 4,3 kilometriä ja kierroksia kilpailussa on kaiken kaikkiaan 71. Ralf Schumacher teki Williams BMWllä vuonna 2001 uuden rataennätyksen, joka on 1.15,693. Jatkuvista parannustöistä huolimatta Interlagosin rata on hyvin epätasainen, mikä voi aiheuttaa odottamattomia ongelmia kuljettajille ja autoille. Siivekkeitä tarvitaan keskitasosta ylöspäin ja jousitus säädetään yleensä keskitason ja pehmeän välille, jotta saataisiin mahdollisimman hyvä pitoon radan kumpuilevaan pintaan. Radan nopea luonteen vuoksi täällä ajetaan pienestä keskitason olevilla siivekkeillä suorituskyvyn maksimoimiseksi. Itse kilpailussa ajetaan 69 kierrosta, yhden kierroksen ollessa 4,4 kilometriä pitkä. Nopein kierrosaika on Ralf Schumacherin hallussa ja se on nyt 1.17.205. Hockenheim on todellinen vauhtirata pitkin ja kaasupohjassa ajettaminen suorineen, jotka sikaanit kyllä katkaisevat. Vuonna 2001 BMW-moottori vauhditti Juan Pablo -Montojan täällä uuteen rataennätykseen ajalla 1.41.808. Jotta pitkistä suorista saisi kaiken irti, ei autoissa ole juuri ollenkaan siivekkeitä, jolloin huippunopeudet kasvavat helposti yli 340. Moottorit joutuvatkin täällä uskomattoman rasituksen kohteeksi ja konerikot ovat yleisiä. Stadionilla ajettava rataosuus on hidas ja mutkikas, joten autoja on vaikea hallita, koska mekaaninen pito on uhrattu maksiminopeuden saavuttamiseksi. Kaikki talit käyttävät Katalonian rataa varsin paljon testaukseen niin kauden aikana kuin rakennus- ja suunnitteluvaiheessa ennen kautta. Kilpailun pituus on yhteensä 307 kilometriä eli 65 kierrosta ja yhden ratakierroksen pituus on 4,7 kilometriä. Rataennätystä pitää hallussaan miihalla suumahirajalla 1,21,1,5,1. Keskitason asetukset ovat tällä radalla yleensä parhaat ja tallit pyrkivätkin säätämään esimerkiksi siivekkeet sen mukaisesti. Aliohjautuvuus on täällä yleinen ongelma, joten kaikki yrittävät saada lisää pitoa eturenkaille. Renkaat voivat kulua melko rankastikin tällä radalla kilpailun aikana, johtuen tasaisesta, mutta kuitenkin yllättävän nopeasti kumia kuluttavasta radan pinnasta. Nürburgring on luultavasti parhaiten tunnettu sen legendaarisesta vanhasta osasta Nordslifeista, jolla Formula 1 ajovat aina vuoteen 76 saakka. Tämän päivässä kisassa ajetaan 67 kierrosta ja yhden ratakierroksen pituus on 4,5 kilometriä. Rataennätyksen on tehnyt Juan Pablo Montoya Williams BMWllään ja se on nyt 1.18,354. Tallit päätyvät täällä käyttämään yleensä keskitason asetuksia pidon suhteen, koska rataan sekoitus nopeita suoria ja huippunopeita mutkia, joissa auto aliohjautuu paljon. Tämä tarkoittaa, että parhaan tasapainon saamiseksi eteen tarvitaan pehmeät jouset ja suuret siivekkeet. Mängni kuulsi rata-alueen nyt Ranskan osakilpailu vuodesta 1991 lähtien. Radan pinta on erittäin tasainen ja se tarjoaa mielenkiintoisen sekoituksen huippunopeutta pätkiä, pitkiä loivia kurveja sekä muutaman hitaan osuuden, jotka vaativat pienestä keskitasoon olevat siivekkeet. Rataennätys 116008 on McLaren Mercedesin David Coulthardin nimissä. Britannian osakilpailussa ajetaan 60 kierrosta, joista yhden pituus on 5,1 kilometriä. Ratainnetystä pitää vielä hallussaan Suomen Mika Häkkinen, ja se on 1,24,405. Silvestodin radan pinta tarjoaa erinomaisen pidon, mikä tarkoittaa, että kilpailukykyisten autojen on oltava hyvin tasapainoitettuja ja siivekkeissä on käytettävä keskitason asetuksia. Unkarin osakilpailu pidettiin ensi kerran vuonna 1986. Lämpötila tällä radalla nousee usein lähes sietämättömäksi viikon lopun kuluessa. Kisassa ajetaan 77 uuvuttavaa kierrosta ja yhden kierroksen pituus on 3,9 kilometriä. Suomen ylpeys Mika Häkkinen pitää hallussaan rataennätystä ajalla 1,16,723. Sijoittuminen joissa on täällä yhtä tärkeää kuin Monakossa, koska ahtaalla ja mutkikkaalla radalla ei ole juurikaan ohituspaikkoja. Parhaan pidon saamiseksi autoissa on yleensä suurimmat mahdolliset siivekkeet, koska mekaanista pitoa vaaditaan paljon radan tyylin ja likaisen pinnan takia. Monsasta on tullut jo käsite Formula 1 maailmassa ja tällä radalla onkin kilpailtu vuodesta 1950 lähtien. Rata kierretään 53 kertaa ennen kisan loppua ja yhden kierroksen pituus on 5,7 kilometriä. Rataennätys ajalla 1.24,808 on Mika Häkkisen hallussa. Tallit joutuvat valitsemaan kovat etujouset tasapainottaakseen huonoa pitoa hitaissa mutkissa, mikä johtuu siitä, että siivekkeet on jouduttu säätämään alhaisiksi. Aivan kuten Spaan-rata on todellisten taitokuljettajien rata, eikä ihme, että tämä on lähes kaikkien kuljetteen suosikki rata. Japanin osakilpailussa ajetaan 53 kierrosta ja radan pituus on 5,8 kilometriä. Rataennätystä, joka on 136,944, pitää hallussa Ralf Schumacher. Oikeiden asetusten löytäminen on täällä kaikkea muuta kuin helppoa ja kuljettajien ja insinöörien täytyykin tehdä läheistä yhteistyötä, jotta oikeat kompromissit pidon ja nopeuden välillä löytyisivät. Yleisesti ottaen pito tällä radalla on huono, joten useimmat valitsevat keskitason siivekkeet löytääkseen hyvän tasapainon. Malesian osakilpailu Sepangin radalla, joka on tämän päivän Formula 1 standardien mukaan erittäin leveä rata. Rata on kapeimmillaankin jopa 16 metriä leveä ja sillä ajettiin Formula 1 ensi kertaa kaudella 99. Kilpailussa ajetaan 56 kierrosta, yhden kierroksen ollessa 5,3 kilometriä pitkä. Nopein kierrosaika 1.38.543 on Mika Häkkisen nimissä. Pitkän lähtösuoran vuoksi siivekkeet on asetettava keskitasolle ja löydettävä oikea tasapainopidon ja huippunopeuden välillä. Monako-rata vaatii kuljettajalta täydellistä keskittymistä kaikkien 78 kierroksen ajan. Yksikin pieni virhe ja auto päätyy reunavalliin tai seinään, sillä minkälaisia turva etällä tällä radalla juurikaan ole. Yhden ratakierroksen pituus on 3,3 kilometriä ja rataennätystä, joka on 1,19,424, pitää hallussaan David Coulthard. Koska radan keskinopeus on hyvin alhainen, ovat siivekkeet ja mekaninen pito eli renkaat aivan oleellisessa asemassa, kun halutaan saavuttaa hyviä tuloksia. Ajo-korkeutta joudutaan yleensä myös säätämään, jotta radan kumpuleva pinta ei kuluttaisi autojen pohjalevyjä liikaa. San Marinon Grand Prix on se toinen osakilpailu, jonka kuljettajat ajavat vastapäivään. Kierroksen pituus on 4,9 kilometriä ja niitä ajetaan yhteensä 63 kappaletta. Ratainnetystä pitää halussa Ralf Schumacher kierrosajalla 1,25,524. Rata on yleisesti ottaen nopea, joten siivekkeet säädetään keskitasoon. Vakaus ja tasapaino ovat avainsanoja menestykseen tällä radalla ja pitoomenaisuuksia voidaan tarvittaessa uhrata metsästäessä parhaita mahdollisia säätöjä. Pohjois-Amerikan Indianapolis on moottoriurheilun kotikaupunki. Formula 1 täällä ajettiin ensi kerran vuonna 2000 ja USA osakilpailussa on jo nyt nähty kerta kaikkiaan upeita kilpailuja. Kilpailu kestää 73 kierroksen ajan ja yhden kierroksen pituus on lähes 4 kilometriä. Juan Pablo Montoya teki rataennätyksen ajalla 1.14,448 ensimmäisellä visitillään Indianapolisissa Formula 1-autolla. Rata itsessään on hyvin mielenkiintoinen. Sen hidas ja mutkikas sisäosa yhdistyy supernopeaan kallistettuun kaarteeseen lähtösuoralle. Tallien on tehtävä kompromisseja ja useimmat valitsevat lähes olemattomat tai keskitason siivekkeet.